Well, I think it's good for a show to go off the air before it becomes stale and repetitive. Okay, here we go. Hei ja tervetuloa VPTV-podcastin 35. osan pariin. Studiossa tänään vakiporukka kokonaisuudessaan. Aloitetaan sieltä pöydän päästä Konsta. Terve. Hei Parolla, kiva olla täällä taas. Kiitos, että sain tulla mukaan. Ole hyvä. Ja Julia. Kiitos. Ja sitten Pasi. Tervehdys. Ja isäntäinen Markus, kuten tavallista. Kysytään vähän kuulumisia. Taas on viikko vierähtänyt, kun ollaan nauhoiteltu. Miten on mennyt, Konsta? Ei se mitään. Sanoinko vielä joku komentosana? Samsungin loistava S-voice-palvelu. Eli oliko toi Pasi sun Google? Mikä toi oli? Siis mä en ole nyt ihan varma. Se oli se Androidin Siri vissi. Ei, no siis Samsungilla on oma S-voice-systeemi, mikä siis ei niin, siis koskaan tunnista mitään. No okay. Siis jotain tällaista. Avainsana on Konsta. Kyllä näskään. Mä oon pelannut tosi vähän itse asiassa viime aikoina, ja se harmittaa mua syvästi. Okay. Mä oon opetellut editoimaan vähän videoita, sitä tekemään videoihin grafiikkaa, ja katsonut Netflixiä siinä samalla ja valvonut tosi aikaiseen aamuun asti, no. Että, ja sitten mennyt vasta nukkumaan, että elän elämäni parasta aikaa tällä hetkellä. Mulla on ihan siis nautin noista vuosista vielä. Pitää kompata, siis itsekin niin kuin pelaaminen on jäänyt, mutta siis mä oon nukkunut paljon vähemmän kuin jos mä pelaisin. Eli tässä on niin kuin joku, ehkä saa enemmän aikaa. Pelit väsyttää. Voi olla näin, mutta ehkä saa enemmän aikaiseksi, niin sit sä niin kuin teet kans enemmän asioita, mihinkä menee aikaa. Kuulostaako se järkevältä? Ehkä. En mä tiedä, siis, mutta siis peleissä ainakin tulee se, että kun sä pelaat väsyneen, niin se on paljon raskaampaa, mutta sitten sä voit mennä peti ottaa ton padin ja olla vielä 3 tuntia hyvin katsoa YouTubea sen jälkeen. Kyllä, tai Vitan. Jatkaa sitä hommaa siinä. Toimiks Vitan YouTube enää edes? Ei se ainakaan tueta enää. Ei, mutta sä voit pelaa siellä sängyssä ja olla väsynyt. Kuulostaa liian hullulta yhdistelmät. Hetkinen, eikö Vitalla ole YouTube-appia? Oli, ne lopetti sen tukemisen, eli mä en tiedä tarkoittaako se, että ei tule enää päivityksiä vai että se ei toimi sitä, enää ollenkaan. Sitä se tarkoittaa, eli esimerkiksi varmaan 365 ei toimi Vitalla. Mutta onko olemassa sitten mahdollista käyttää selainta? Onko Vitas selain? On. Sen kautta. Outoa. Kai se toimii. Julius, mitä sulle kuuluu? Mitäs mulle? Mä oon pelannut paljon. Mä oon pelannut Uncharted 1 läpi. Ai. Otin matkalle mukaan. Bussimatkalle mukaan otin Vitan ja aloitin siellä Bastionin pelaamisen ja aivan loistava peli. Musta tuntuu, että mä oon aika lopussa jo, mutta ei sitä tiedä. Ihmisenä vai siinä pelissä? Molemmat. Palan loppuun. Mä oon nyt myös takas taas koulun penkillä. Tietysti tuli taas ihan liian vaikeita aiheita mulle. Kaikkea binääriä ja sähköfysiikkaa ja kaikkea. Mä oon ihan hukassa. Mitä? Binäärithän on maailman helpoin juttu. Ei siinä ole kuin kaksi numeroa, mitä käytetään. Ykkösiä nollia. Julle, come on. Kaikki heksadesimaalit ja 8-bittisestä 32-bittiseen ja kaikki kestää. Kyllä se pienellä treenillä. Ja sitten kavereiden kanssa vähän Halo 2. Okei. Loistavaa. Master Chief Collection. Halon hakkuu hommi. Haluaa tunnelin päässä. Onko aika keksiä niitä uusia vitsejä? Niin, tuosta on läppää vuodet 2005. Tiedätkö, 6. Kenen suomalaisen rockmuusikon suosikkipeli on Halo? No. Ville Halo. Pitäisikö tuossa meksikolainen Halo kuin Ola? So, Meksikossa Jalo on Halo. Halo Helsinki. Haloa. Haloviina. Haloviina. Mitä Pasi kerroi nopeasti jotain muuta? Kuuluu aika hyvää. Tuossa on pelannut todella paljon. Siis viikon sisään pelannut läpi God of War 3, sen Need for Speedin, sen uuden. Halo 1 Master Chief Collectionissa on aivan lopussa. Aloittanut Mad Maxin sekä Green Fandangon, joten kaikki vapaa-aika on nyt viime aikoina mennyt telkkariin. Paitsi yksi aika, jolloin nostin television uuden. Television uuden? Uuden television. Runollista. Usta television uuden. Pasi osti television uuden. Tuosta lastenlaulusta. Kuinka pikkumatin autosta on kumi puhjennut ja Pasi osti television uuden. Pasi menee kauppaan ja ostaa television. 55 tuommoinen Samsungin kurvi 4K-töllö, siis aivan mahtavaa. Samsung sun mainoksessa voisi olla tässä. Voisi olla, mutta ei ole. Mä oon rakastanut siihen kurvihommaan. Se niinku osa omalla tavallaan voi tuntua varmaan ihan täysin gimmickiltä, mutta ei se ole. On se kyllä siistiä, tuo syvällisyyttä jotain siihen kuvaan. Tai jos tuo, niin ei tuo ihan sama. Se on siisti näköinen sisustuselementtinä ainakin.
Ja mä siis nyt, kun me katsottiin tässä alussa ennen kuin me aloitettiin tätä kuvausta, niin videopodcastin, niin tietäjät katsomme. Meillä on täällä monitori, mistä me nähdään itsemme. Mm. Ja mä huomasin nyt niin kuin ensimmäistä kertaa kunnolla, että kuinka helvetin niin kuin painun mun hiusraja. Että mulla on tommonen pieni tupsu enää. Tossa. Juha Sipilän tommonen. Niin että mulla oli siis täydet niin kuin tuuheet tukat, kun me aloitettiin VPTV-podcastin. Mä muistan sen päivän. No mullakin oli pitkät kiharat hiukset. Ja... Tämä on raskas vuosi meille kaikille. Sitten Markus Tuumasta ruvetaanko tekemään videopeliaiheesta podcastia. Kuulostaa ja... hyvältä. Mut nyt mä niin kun... Tämä on paras idea, mikä voisi mennä vikaan. Kamppailen kovasti sen niin kuin ajatuksen kanssa, että aionko mä hiukset kokonaan pois, vai annaks mä mennä semmoisen Larry Davidinä. Niin. Tai että... rogainaa päähän. Se on kanssa rogainen, se on semmoinen, mikä saa sun hiukset taas kasvamaan. Rogainen sun mainoksessa voisi olla tässä. Onko noin ihan oikeasti toimivia tuotteita? No siis niitä myydään apteekissa jopa. No että... siellä myydään vaikka mitä kyllä, että se nyt on ihan... ja siis kyse kulaa. Riippuu toki ihmisestä. Toi? No kun mä en ole jaksanut käyttää sitä ja mä en omia hiuksia niin paljon ikävöi, mutta sulle tää on selvästikin ongelma. En mä tiedä, onko sun pieni penis vai mikä tää läppä on, mutta ei se hiukset ja peniksen koko ei ehkä ole se niinku kompensoiva juttu, että tarviiks mun niinku kompensoida mun pientä penistä isoilla hiuksilla? Ei, mutta mun tarvii kompensoida mun pientä penistä kaljulla, okay. Kaljulla päälailla. Eli jos sulla on vinkkejä Pasin kuuntelijamme, jos teillä on vinkkejä Pasin kaljun hoitoon, tai miten tukka saatais niinku nyt näyttää hyvältä. Kaljun vinkkejä. Mä itse spekuloin, että semmoisella niinku ihan vaan jollain trimmerillä mahdollisimman pienellä. No kun siitä ei tule kiiltokaljua. Mutta haluatko se kiiltokaljun? En mä halua kiiltokaljua. Miksi haluaisin semmoisen sänkikaljun. Haluatko se kiilottaa sitä mulle pyykeellä? Se on makeinta. Turtlevaks. Mulla on ollut kalju ja se ei sovi mulle mun mielestä. Sopii ihan herran jumala. Se on nyt ihan Max Payne 3 siltä. Eli Niilo 2-2. Pasi, joo. Hyvältä näyttää. Ei toi nyt ole niin paha. Sä oot liian itsekriittinen nyt kyllä. Ja tuota vähän kangasta, että tuossa on tämmöinen kuoppa tuossa päälailla, kun siinä on tuo kalju. Se on niin kuin jing ja jang sun päässä. Pitäisikö meidän pistää vaan zoomi siihen kaljuun? Niin pälvikaljukamera tuonne. Pälvikaljukam. Kyllä, sporttikamera kuvaama. Markus, mitäs sulla on? Kiitos kysymästä. Olen ruvennut pelaamaan PC:llä, mitä mä en ajatellut, että mun elämän... Elämässä tulisi tapahtumaan. Eihän meillä ollut kuin semmoinen PC-peliohjelmakin niin. Tuossa yhdessä vaiheessa. Joo, ei, mutta silleen, niin kuin, että mä en ole pelannut konsoleja nyt ollenkaan. Mulla olisi niin kuin, ollut mieli, tai tehnyt mieli pelata konsoleille. Nyt on ollut semmoinen PC ja Steam binge, että on pelannut. Ja tuolla on tämä Dragon's Dogma Dark Arisen, joka nyt tuli PClle. Tosi jännä, että se tuli nyt vasta, mutta se tuli. Niin sitä on testaillut ja PClle on kiva pelata. Latausajat ovat nopeita, grafiikka on sulavaa. Kyllä. 60 fps aina jatkuvasti. On se kivaa. Itse asiassa tuli hyvänä vaihteluna, sanotaan näin. Kyllä, kyllä siinä on kuule etunsa siinä, kun on varsinkin on. Pitkään pelannut konsolilla, kun huomaa sen joo, eron. Kyllä, kyllä se oli vähän silleen, että kun mä se ensimmäisen illan jälkeen yöllä sammutin PC, no, tätä voisi tehdä vähän useamminkin. Ja helpottaa, jos vaan laitat sen telkkariin kiinni. Ja no sekin kautta. Vielä. Nyt kun Xboxilla saa Xbox-ryhmäläisiä hemmotellaan sillä, että saa ton langattoman adapterin PC:hän, saa suoraan Xbox One-ohjelmen kiinni, niin helppoa. Siis kyllä, ja se on erittäin hyvä ohjaan. Myös Xbox kahvimukisi voisi olla tässä. Väärä muki. Mä ajattelin muumimukit, sulla on Xbox-liigamukit. Teipatkaa nyt piiloon. Niin, Xbox-ryhmämukit. Hei, jätkät, kuulumiset vaihdettu. Otetaanko aiheeksi tämmönen aina tunteita herättävä, vihaa herättävä? En mä tiedä, mitä se herättää, mutta siis konsolisodat. Konami. Konsolisodat, onko se juttu vielä? Onhan se juttu vielä, jos sä käyt esimerkiksi YouTubessa, siis mikä on niinku keskustelun mekka, sä katsomassa jotain PS4-arvostelua tai ihan mitä vaan niinku nykykonsoleihin liittyvää, niin siellä on aina sotaa niistä. Mm. Ja se on niinku hauskaa, kun siellä jengi vertailee, niinku, että joo, PS4 on tehokkaampi, sitten se on niitä speksejä. Siellä on vähän niinku... sit tulee kuin Special Olympics mieleen oikeesti, kun ne vertailee siellä niitä, että mikä on parempaa niinku speksejä tää nykykonsoleilla. Special niin Olympics. Aika... Siellä YouTubessa. Pixel peeping on siellä vahvaa niissä keskusteluissa, että GTA 5
asfaltti ei näyttänyt yhtä hyvältä siinä Xbox-versiossa ja se ei toiminut täydellä Full HD-resoluutiolla. Meillä on siis Sony ja Microsoft on tietenkin ne pääpukarit, mutta siellä on Nintendo kans jotenkin mukana siellä, mutta sitä ei edes oteta mukaan näihin keskusteluihin. No ja se on siellä nurkassa istuen, pelaa 3DS:ää siellä. Nintendo on hyvin tehnyt kans selväksi, että ei halua olla tässä niinku tämmöisenä niinku riitapukana. He tekee omaa juttuansa ja sen pitäisi niinku riittää heidän faneille. Joo, no siis sehän tuosta enää Wiin jälkeen ollut mitään tuommoista niin konsolisotahommaa. Vielä GameCube-aikoihin se oli kuitenkin niinku täys kilpailija boksia ja Pleikan kanssa. Että samoja pelejä, samat niinku speksit, se aika lailla lähellä. Niinku, mutta että pienempi levy. Niin, joka oli tietty etylyöntiasema, se vitun kahva. Kantokaa, ota GameCube mukaan. Matkalle mukaan. Kyllä, matkalle mukaan. Mä oon jotenkin tullut semmoinen olo, kun viime aikoina seurannut varsinkin siis jenkkimedia aina se on clickbaitien niin kuin mestariklassi katsella niin kuin Twitter-feediä sitä, kun aina kun tulee joku uusi luku vaikka PlayStationista. Viimeinenhän oli se, että nyt niin kuin 40 miljoonaa on ollut niin kuin se. Se on mennyt rikkiä vihreä. No mutta siis se oli niin kuin silleen, että on jossain siellä. Siis jälleen kerran näin lukujen kanssa pelleillä on tosi vaarallista, koska siis olisi se kiva olla jotain niin kuin konkreettista tietoa, että paljon näitä konsolit on myyty, mutta siis se on mahdotonta. Jos ei joku valmistaja sano, että me ollaan muuten myyty tämän verran, tässä on tämä. Mutta siis voidaan olettaa, että PlayStation 4 on semmoinen, miten sanoisi, niin kuin, on se myynyt puolet kautta vähän vähemmän kuin puolet mitä kuin Xbox One. Mm. Eli voidaan puhua aikamoisesta niin kuin johtoasemasta. Plus, että kun moni vertaa tätä, että Xbox 360 oli samanlaisessa tilanteessa PlayStation 3 nähden, oletettavasti. Mutta se oli ollut kauemmin markkinoilla. Ja tota, se oli helvetin paljon halvempi. Mm. En mä edes tajua niin konsolisodan se tarpeellisuutta siinä, että minkä takia ihmisten täytyy vihata sitä toista alustaa, millä jengi pelaa. Koska okei, siis mehän ollaan siinä mielessä erikoista väkeä, että me tykätään kaikista konsoleista. Meillä on tosi erikoista väkeä. Niin, ja sitten mielellään haluttaisiin kaikki komistamaan meidän sohvapöytään, mutta silti on niin jengi, jotka ei halua sitä kilpailevaa konsoli, vaikka niin sehän on pelkästään niinku lisää niin sisältöä niin sulle. Tiedättekö te, niinku, mistä tämä ylipäätänsä johtuu, meidän pitää, niin me voidaan palata oikeastaan tähän niinku nykysukupolveen ja käydään eka vähän läpi, että niinku, mistä tämä niinku, on ylipäätänsä alkanut. Eihän se olihan meilläkin omanlaisensa niinku, preferenssit sillä, millä me pelattiin ja se, että mitä meillä oli, niin se oli silloin, kun me oltiin nuorempia. Mm-hmm. Ja sama hommahan on tällä hetkellä niillä, ketkä on nykyään sitä nuorta sukupolvea. Se on siitä, että se, minkä konsolin sä silloin sait, ja se, mikä, ethän sä nyt skidinä tuosta noin vaan mene ostamaan sitä toista konsolia, vaan sun pitää puolustaa sitä omaa konsolia ja omaa valintaa viimeiseen saakka. Se on vähän niin kuin urheilujoukkue tai joku tällainen. Se on niin kuin se, että on vain yksi oikea. Mulla oli pienenä taas sillä, että mua ei kiinnostanut se ihan vaan sen takia, että jos meni kaverille ja silloin sitten joku eri konsoli, mitä mulla ei ole ikinä ollut, niin sitten mä olin vaan silleen, että ei vitsi, vähän siistii. En mä ole ikinä siellä, mutta tämä ei ole PlayStation. Siis mulla oli täysin sama juttu, että kun mä menin kaverille, jolla nyt saattoi olla GameCube, niin se oli magenti ikinä. Se Super Smash Bros. Melee, sitä hakattiin jatkuvasti. Se näytti tietysti myös sitä Star Foxin sitä. Mikä se peli, ei puhuta siitä, mutta se Xbox myöskin löytyi friendiltä, sitten siellä löytyi siihen Halo, pelattiin niitä, ja sitten itsellä just se Pleikka 2 pelkästään himas siltä sukupolvelta. Niin se oli niinku upeinta päästä kaverin luokse ja testaamaan vähän, että mitä muilla valmistajilla on tarjottu. No niin kilpailuttaa. Mutta toihan oli, kyllähän siis joo, totta kai toi oli sama juttu siis niinku mullakin. Oli sitten tosi siistiä, kun itsellä oli GameCube aluksi ja sitten pääsi friendille pelaamaan aikaa kertaa GTA 3 ja tämmöistä, että niinku mitä ei ollut GameCubella, se oli ihan täysin toinen maailmansa, mutta silti se oli sitä itsensä vakuuttelua siitä, että kyllä minä tein oikean valinnan. Että sehän on se, mikä siinä on niin kuin jengillä se tärkein asia. Se on jännä semmoinen, mikä muutenkin nykyään, niin kuin, okei, se on aina varmaan ollut ihmisissä se, että kun tavallaan tehdään joku valinta, niin sitten niin kuin pelkästään pelko siitä, että sä oot ollut tyhmempi, sä oot saanut huonomman diilin kuin muut, niin se pelko, niin se lähtee heti niin kuin puolustuskannalle kaikessa. Mut se pätee nykyään niin moneen muuhunkin juttuun, että vahvistetaan vaan omia mielipiteitä somessa ja muualla, että vaan niin kuin ollaan kavereet saman henkisten kanssa ja jaetaan vaan niitä speksailuja, mitkä tukee omaa elämänkatsomusta ja muuta. Mm. Niin siis videopeleissä se menee aika ekstriimiin tosi nopeasti ja mun mielestä se on tosi hälyttävä trendi.
No siis se on joo, mutta sitä on myös elektroniikassa kaikessa muussakin, on, on. Ja on puhelimessa, puhelimet että onko on Android yksi, vai Apple, mutta sitten se oikeastaan ei hirveän pitkälle siitä enää pötkiä, ei kukaan vertaile oikeastaan kilpaile sitä, että mikä telkkari on niin, paras. Niin, tai auto merkit. Niin. No on autossakin varmaan no, jotain. No mutta silleen, mutta se on silleen, että sulla on auto, sä tarvit auto, se on niinku utili, siis nämä on niinku kuitenkin semmoisia, että nämä niinku harrastuksen puolella menee aika pitkälle. Joo, mutta kyllä niinku ihan kuluttaja autossakin on silleen, että miksi sä olet jollain ranskalaisella, että kyllä BAG-konsernin autot, ne on niinku ihan niin, kyllä. Niin, sitten kun Volkswagen yhtiöstä tuli se, että oli näistä päästöissä vikaa, niin sitten pääsi japanilaiset Toyotalla ajavat, sitten pääsi vähän osoittelemaan sormella ja nauramaan räkäisesti niiden niitä päin. Että se on niinku, kyllä se on niinku, aina tykätään siitä omasta valinnasta, joo. Mutta mä sitten mietin, että miksei niinku jengi vertaile sitten PC-tää keskenään. Tai vertaile toki, mutta nehän sanoo vaan silleen, että joo, ihan magia setupi sulla täällä, että tosi hyvä budulla. Itsellänihän täällä on 4 taita näksää ja tämmöistä, sitten niinku luodaan vaan semmoista kateutta, vaikka olisi niinku eri valmisteen prossua. On, kyllä, siis onhan PC-puolella kyllä, kyllä. Siis AMD, sitten Intelin ikuinen kamppailu, sama Nvidia ja Ati. Kyllä, Ati. Niin, kyllä kamppailu on ollut siellä niin kauan kuin muistaa itsekään. Mm. Että siis, mutta mä ainakin olen nyt siinä käsityksessä, että niinku, se on niinku vaihdellut, että nykyään Intelhän johtaa prosessorimarkkinoilla. Mm. Se on niinku ihan ykkönen. Mm. Ja sitä Nvidia. Joo. On tällä hetkellä kyllä. Näytti touhuus ja ATI ja AMD-fanit on vaan silleen, että no tämä nyt kävi näin. Että. Onks, milloin viimeksi Radeonit on ollut silleen, että se on ollut oikeasti? Mä muistan, se oli yksi keskiviikko iltapäivä. Oli hetken aikaa. Se oli emolevyt vaihtoehto. Kyllä se siinä tuossa 2005 puolella ainakin oli, niin toi Radeonin noin 9600 sitten muut oli, niin ihan siis täyttä tavaraa verrattuna Nvidian vastaaviin, mutta kyllä tuo Nvidia on nyt ollut aika pitkään tuon kruunusekkaan tuolla huipulla. Joo, ja sitten myös noi budjettipelikoneet nimenomaan, että ei pelkästään se high-end, että niinku kaikista kovimmat, mitä rahalla saa, vaan nimenomaan se, että nythän niinku, muista mikä nyt GTX taas se oli se, mikä oli niinku halvempi kuin se edellinen, mutta se on niin paljon tehokkaampi taas, niinku ihan edittikäytössäkin. Mä olin miettinyt, että jos hankkisi sellaisen. Mm. Mikä sulla on nyt tällä hetkellä siis? Mulla on joku Radeon 9800 HD vai mikä se on. Meillä on Markuksen kanssa. Meillä on identtiset, joo, mutta siis joku siis hyvin vanha hyvällä mittapuulla. Mutta siis se on edelleen siis erinomainen. Että on, siis, niin on ja, mitään. Ja sitten nykyään varsinkin, kun siis jälleen kerran mennään siihen, mihinkä mä eniten käytän kuitenkin tietokoneen niin tehoja, niin se on edittityöskentely, niin se OpenGL, mikä käyttää grafiikkaa. CL, niin. GL oli ennen. Joo, käyttää noita grafiikkaytimiä niin kuin renderoimiseen videossa. Joo, 3DFX. Tämä kertoo kaikille tosi paljon. Niin, mutta siis silleen, niin kuin, että aina kaikki puhuu sitä kudasta, että se oli Nvidia eka, ja se oli myyntivaltti. Se oikeasti auttoi niitä myymään kortteja ihan helvetisti. Mm. Ja se oli, siis Radeon oli siinä, Atin puoli oli hitaampi siinä. Nyt ollaan syvillä vesillä. Mulla taas se syy, minkä takia mä aloitin konsoleilla pelaamisen. Mä ennen pelasin PC:llä pelkästään. Ja, tai se oli mulla niinku edellisen sukupolven konsoli, ja toki niinku himassa N64 ehkä. Mm. Tuli niinku silloin tällä hakattu ja ostin mä sitä Xbox 360 siihen rinnalle. Ja. Mutta PC oli se maailma, missä se pelaaminen oikeasti tapahtui. Ja. Niin kun mä siirryin siitä pois, niin se peruste sille oli, että miksi mä siirryn konsolimaailmaan, oli se, että mä en enää jaksanut sitä päivittämistä PC:ssä. Mulle se on niinku ihan viimeinen juttu, koska kun sä otat näytönohjaimen hyllystä, niin se on jo vanhaa. Se vanhenee siinä 10 sentin matkalla. Mä en vaan jaksanut tai osannut. Ja no toisaalta kans konsoleilla, kun niissä julkistetaan se konsoli, niin niissä on jo 5 vuotta vanhaa teknologiaa. Nimenomaan, mutta se ei ole, sitten kun mä ostan sen, niin mun ei tarvii miettiä sen päivittämistä seuraavaan 5 niin. vuoteen. Mun ei tarvii PC-lläkään kyllä oikeasti sitä tehdä. Mutta mä oon itse taas niinku semmoinen perfektionisti. Jos mulla olisi se mahdollisuus, että mä saisin enemmän irti siitä mun alustasta, niin todennäköisesti mä tekisin kaikkeni, että mä saisin siitä irti. Mutta sitten taas kun mulle... Pitäisihän tuon pätee silloin, että jos sulla on mahdollisuus saada enemmän irti siitä pelistä, mitä sä pelaat konsolilla PC-puolella, niin miksi et sä tekisi sitä? No niin, pojat, hanskat. Ensimmäinen riita saatu aikaiseksi tässä. Eläjä voi hyvin tää. Se on itse asiassa hyvä pointti toi, koska siis niinku PC-llä, varsinkin nyt ollaan pitkälti saavutettu se, että jos sulla on vaikka esimerkiksi 2015 vuoden hyvä niinku peli PC-setuppi, niin jotenkin tosi moni sanoo, että okei, sieltä tulee aina hienoja uusia hiuseffektejä ja kaikki hiukkasjuttuja, tulee aina, niinku, että aina voisi vääntää sitä nuppia vähän niinku näyttävämmän näköiseksi, mutta aika moni asiantuntija on sitä mieltä nyt, niinku, että nyt ollaan saavuttu tavallaan sellainen lakipiste, että pelejä voi pelata nyt
nykyisillä setupeilla tosi pitkä. Ainoa mikä tässä on se 4K, mikä tekee sitä rasitusta lisää. Jos sä haluat pelata 4K:na sun PC-pelejä, niin sit sä joudut taas, niinku, että ne niinku ratsastaa nyt sillä, että 4K on niinku helvetin iso juttu PC-pelaamisessa. Ja niitä monitoreja saa halvalla suhteessa esimerkiksi televisioihin. Ja tota, sit se rauta on niinku helposti saatavissa. Että se ei ole enää niin iso, enää niinku tuhansia euroa, mitä se laittaa. Sitten kun siellä PC on niin valtava tuki siellä 4K:lle, että ne pelit saa suoraan siihen ja samoin myös sä pystyt kaikki leffat ja muut helposti sitä kautta. Toisin kuin konsoleilla, tuo on vielä kaukana tulevaisuudessa. Ei välttämättä, siis mä justiin mietin, niinku, että onko meidän realistista ajatella ees, että niinku 4K olisi niin kova juttu 3-4 vuoden päästä, kun tämä sukupolvi rupeaa olemaan jo siellä niinku saattohoidossa. Niin onko seuraavakaan sukupolvi 4K? Mä uskon, että seuraava sukupolvi on valmis. Sen pitäisi olla, siis pitäisi olla, mutta 4K on tässä vaiheessa rupeaa olemaan jo niin vanha juttu, siis siinä mielessä, että kaiken pitäisi kyllä kaikilla järjellä olla valmiina, jos niinku tässä vaiheessa ruvetaan kehittelemään ja miettimään, mitä rautaa pusketaan sitten niihin pikkulaatikoihin ja peliasemiin ja Nintendoihin. Toi tulee, kun se on sama siirto, mitä tapahtui silloin 2006, kun tuli tuo edellinen sukupolvi, kun oli justiinsa HD-telkkarit, ei niitäkään kaikilla ollut. Oltiin vielä pitkälle putkitelkkarin maailmassa, niin kuitenkin se siirto tehtiin ja sitä myöten myös ihmisten televisiokanta päivittyi. Ja sama tulee tapahtua tuossa 4 vuoden kuluttua veikkailemaan. Joo, se tosi iso hyppäys kyllä se 4K. Siis ihan niin kuin... Voisi niin sanoa jopa, että nelinkertainen. Kyllä. Se on tavallaan siis se ei ole tarpeellinen. Se pelit näkee HD:nä. Se on niin kuin upean näköisiä pelejä HD:nä 1080p. Mutta siis sit kun sä pelaat 4K:ta, niin kyllä se on vähän se, että mä haluan ton. Et mä jopa sanoisin, että se on niin kuin mulle semmoinen juttu, minkä mä haluaisin siirtyä paljon enemmän kuin toi VR-puoli. Mikä kans on konsolisodan yksi komponentti. Nythän niin kuin mietitään sitä, että kun VR on tosi mielenkiintoisia aikoja, mihin kyllä suuntaan mennään niin seuraavaksi. Ja itse asiassa, onko se viime kästissä, kun me puhuttiin noin VR-headsettien mahdollisista hinnoista. Joo. Nyt oli tullut aika vahvaa huhua tuon PlayStation VR, että hintalappu olisi 800. Okei, eli se on 100 kalliimpi kuin toi Oculus Rift. Ja siinä tulee todennäköisesti, nyt kun Oculus Riftissä on se 600-700 euroa, siis sitähän on vaikea sanoa, että mitä se tulee olemaan sitten, kun se meidän gigantteihin päätyy. Niin, siitähän puuttuu vielä joku kontrolleri mun käsittääkseni. Joo, siis tulee Xbox One mukaan. Siin, niin, siinä on, että sulla ei ole niitä ihmeen kahvoja, missä on ne remmit, jotka ne tulee Oculusen omat. Niin, ne tulee myöhemmin. Ja niille jälki ollut, ostettavaksi. Ja siinä siksi ei ollut vissiin nyt, mä yritin tuossa kaivaa hirveästi verkosta, onko sille mitään varmistettu, niin tämän vuoden aikana pitäisi tulla. Ja se setuppi tulee sitten niin kasvaa, se on varmaan sitten 8 hunttia kanssa. Niin kyllä se varmaan joudut niistäkin ohjaamista. En mä tiedä, mä olisin tyytyväinen, jos ne maksas saman verran kuin perusohjaimet nykyään, että 60. Joo, niin se on varmaan sitä 70 vähän vajaa huntin luokkaa verran, mitä ne tulee olemaan. Mutta silleen, että vahvasti näyttää siltä, että se VR-hinta tulee olemaan se 800. Katsotaan, siis toi on edelleen täysin huhuja. On niin monta kertaa pieleen näiden asiantuntijan analyytikkojen. Kyllä jotkut on myös sanonut, että se olisi se 400. Niin, että siis... Pointti on, pointti on vaan just ja siinä. Asiantuntijat täällä VPTV. Pointti on siinä, niin kuin, että ei tavallaan sitä eroa ei tule olemaan. Et siis ainoa mikä tuossa on se, että Xbox Onehan tukee Oculusta, joo, mutta sitten, että kun se ei ole niin oma platformi, niin tavallaan nyt justiin näkee se, että PC-puolellahan on valtavasti tulossa pelejä. Tai sanotaan, ne on niin kuin interaktiivisia kokemuksia, ne ei ole enää silleen, että siis käytännössä koko kikka voi olla sitä, että sä yrität justiin, oliko tämä joku Windlands vai mitä mä oon nähnyt tosi paljon, että Oculus päähän ja sit sä niin kuin kiipeilet semmosia niin kuin isoja rotkojen yli ja sulla on semmoset niin kuin narut, millä sä saat puihin kiinni, itse asiassa sä niin kuin flengailet siellä välissä. Aika makea. Se on makeen näköinen demo, mutta niin, Tartsanina, mutta sitten, että jos niitä tulee se 100 ja toiset 100 tämmöistä titteliä, plus ne kaikki vanhat pelit, mitkä rupeaa sitten tukemaan VR, niin ei siellä niinku ole semmoisia killer-appeja. Mä nyt venäilen, että milloin rupeaa tulemaan sitä shovelwarea sinne. Mutta me vähän hypättiin aiheesta nyt kyllä. Vähän hypättiin aiheesta, mutta siis silleen, että toi VR tulee olla tänä vuonna iso juttu, mutta mä en näe siinä semmoista konsolisodan mitään make it or break it juttua. En mä tiedä, siis kyllä varmasti jengi rupeaa niitäkin katsoa niiden speksejä ja sitten on vaan silleen, että PlayStation VR on parempi, ei kun Oculus Rift on parempi ja sitten se taas mennään silleen, että pleikkari vai Xbox, tai siis Xbox ja PC. Se on aika iso se kytkös, että siinä on Xbox ja PC. Ja se on hyvä liike, että sitä viedään enemmän sinne suuntaan, että yhdistetään näitä kahta, nimittäin jengi kiittelee varmasti tosi paljon. Ja sitten se, että siinä on Xbox Onein ohjaaja on siinä mukana. Mun mielestä niin kuin, siis ne on varmaan joutunut lobbaa aika paljon. Sitten ei se ole varmaan ollut mikään ihan itsestäänselvä juttu, että siinä tulee
No ei vaan. No niinhän piti. Se on PC niin kuin se numero yksi ohjaaja. On, mutta siis silleen, niin kuin, että kuitenkin kun sielläkin liikkuu Oculuksella, liikkuu raha, niin ei sinne ihan tosta vaan, niin kuin, että hei, voitteko se laittaa ohjaimet mukaan? Mutta hei, kun me puhutaan konsolisodasta, niin mun mielestä me voitaisiin vähän ruveta miettimään sitä, että mistä toi niin kuin purkautuu ja miten kaikki on niin kuin alkanut ja muuta, että miten se on niin kuin oikeastaan kehittynyt tässä vuosien varrella. Mun mielestä se ehkä on paras tapa tehdä niin, että lähdetään perkaamaan sitä ihan niin kuin back to the roots. Sega does what the Nintendo. No se menee, no aika paljon joo, koska niin tota, voidaan puhua jostain Ataria josta, mutta se on ihan turhaa, koska Atari oli vaan se niin kuin 2600-asensa kanssa niin kuin ylivoimainen markkinajohtaja. Mm. Kaikki ColecoVisionit ja muut tämmöiset koneet oli siis täysin niin kuin siellä muualla kaukana perässä, mutta sitten tosiaan kun tämän kuuluisan video game crashin peliteollisuuden romahtamisen jälkeen Nintendo nosti uusi sen takaisin tuonne jalustalle, niin sittenhän se oli oikeastaan Nintendo hei niin pitkään. Mm. Se oli tota, alkuperäisellä 8-bittisellä, niin ei semmoista Master Systemhän oli silloin tämä Sega vastaava kilpailija. Ei silloin ollut semmoista kovin kovaa konsolisotaa. Tunsitteko te edes ketään, kellä oli Master System? Mä en itse asiassa muista, koska niinku Mega Drive oli mulla se aina. Se oli niinku mun eka Sega, minkä mä niinku tiesin, se oli mun tutkalla ja sitten tämmönen on ja sillä on tietyt pelit. Et kyllä mun muistaakseni jonkun isoveljel oli tota, Master Systemi. Jonkun isoveli. Jonkun isoveljel oli, ja sen mä muistan, kun me puhuttiin sitä, niin kuin, että justiin tyli tälleen niin kuin, leikki tota, jossain hiekkalaatikolla pihalla silleen, niin kuin, että Nintendo on niin kuin paras. Joo. Sillä on Mario. Ja sitten tota, sit sieltä tuli joku silleen, että mun isoveli on parempi kone. Että siinä on semmoinen. Ja semmoinen, että me tiedät, mistä viitusta puhut. Paino helvettiin. Ja sitten digivällä. Sonic oli parempi. Se näytti jonkun pelin kotelon. Se oli, missä on se vitun A4-ruutupaperi. Niissä cover-artteja. Tällä on paremmat pelit. Se oli jännä, kuinka nopeasti se tuli, että niinku Mario on yhtä kuin videopelit. Se on niin kuin, että sulla on Mario sillä konsolilla, millä sä pelaat pelejä. Ja tosi moni tota, ajattelee niin kuin tiedostamatta sillä, että pelaaminen lähtee Nessistä. Sillä, että tämänhetkinen se pelisukupolvi siis ajattelee sillä, että Nessi se on se, mistä se lähettiin. Konsoli, että se, ei, niin kuin, ei muistella Amigoja ja Atareja. Ja, niin, tai harva tekee. Siis kyllä on ihmisiä, mitkä niin kuin vannoo niidenkin nimeä ja siis keräilijät. Hän on siis on totta kai, mutta niin kuin, siis se on niin kuin tosi monta. Siis Atari on kyllä aika lailla niin kuin varsinkin Jenkeissä niin kuin ihan yhtä iso silleen monelle sukupolvelle se, että mikä aloitti vanhemmin pelaamiseen. Niin. Mutta ei ollut semmoista, niin kuin, semmoista vastakkainasettelua. Että kyllä Nintendo oli semmoinen niin kuin herra ja hidalko pitkään. Oli joo, ja se, mäkin muistan, että Friendillä oli Master System, mä vaan katsoin, että onpas siinä värikkää grafiikat ja vähän paremman näköistä ja muuta, mutta silti mä olin tosi tyytyväinen, että mulla oli se Nintendo verrattuna siihen, koska ei sillä ollut niitä pelejä samalla tavalla, mutta me joudutaan hyppäämään siihen seuraavaan sukupolveen, mistä oikeastaan todellisesti alkoi tämä konsolisota, ja senhän aloitti ihan rehellisesti sanottu markkinointi. Kyllä. Niin kuin mitä Julle sanoi tuossa äsken, oli juuri tämä Jenkeissä iso Genesis does what Nintendo don't. Genesis does 16-bit arcade graphics. Ja sen markkinoinnin kautta, kun se onnistui, niin saatiin tämä vastakkainasettelu käyntiin ja myös nimeä sille Sega Mega Drivelle kautta Genesikselle, niin se sai sitten markkinatilaa ja sitä myötä sota oli valmis. Siis lähtikö se niinku tästä näin tämä koko konsolisota-terminologia, että Sega ihan valehtelematta sai jotain aikaiseksi. Ampune mainilla laukaukset. Nimenomaan, että tota, jos mainoksessa haukutaan toista valmistajaa, joka on muuten Suomessa laitonta. Se on, tota, ja se on pitkälti muuallakin. Niin, mutta tota, Sega sen teki ensimmäisen kerran, niin tästäkö se lähti, että hei, tää on ihan okei, että mä en tarvitse mitään muuta alustaa, jos mulla on tää yksi alusta. Mä muistan tota... Sama juttuhan oli pleikkarimarkkinoinnissa, Crash Bandicoot meni huutelemaan se, Nintendolle. No tässä, hey, Plumber Boy! Tässä muassakin on tää sama, ihan sama markkinointikikka, että Nintendo on se lasten konsoli, ja sitten meillä on nämä niinku oikeasti siistit pelit. Meillä on tää siisti hahmo Sonic, meillä on tää siisti hahmo Crash. Tää on niinku vanhemmalle sukupolvelle, että unohda se lapsuuden laite ja tuu meidän mukaan. Joo, sitä se oli. Mä muistan, että joku tämmöisen tosi... Mäkin huomasin se pienenä, että oli Super Nintendo-ohjana on hyvin tietyn muotoinen, kaikki tunnistaa sen muodon. Ja sitten Mega Drivella oli semmoinen Batarangin näköinen, vähän semmoinen niin karvampi. Niin jossain oli silleen, että niin kuin Sega oli mainostanut jossain pelilehdessä, jossain englanninkielisessä, mitä mä luin, että tota, tai jossain, niin kuin, minkä mä olin löytänyt yli joku vanhan lehden, että ohjaaja on niin, kuin niin paljon parempi, kun se on enemmän näppäimiä noin järkevässä järjestyksessä, että se on niin kuin ergonomisesti parempi kuin muiden valmistajien. Sitten siinä oli semmoinen mock-upi Super Nintendo-ohjaimesta, että niin kuin, sit siinä oli joku tyyppi, mikä oli surullinen, kun sillä oli se. Ja sitten se oli, niin kuin, sit se oli niin kuin joku rockistara se toinen. Nauro vieressä. Joo, ja sitten siinä ei ollut mitään peleistä tai muu. Siinä oli vaan, että se ohjaaja on parempi, kun se on enemmän nappuloita. Eihän siinä edes ole. Ei ollutkaan, koska oli
kolme. Niin, että se oli vaan silleen, että mitä helvettiä, että se on niinku parempi, että ne on niinku rivissä, kuin että ne on neljä tälleen. Ja ne on muuten ihan hirvittävät, että ne on siinä rivissä. Siis se on tosi epäergonominen ohjelma. Joo, ja siis, niin kuin, siis mä muistan, kun mä niinku kysyin, että okei, tässä selkeästi haukutaan Nintendo, ja sillä ei ole mitään perustaa sille, millä ne edes haukku sitä. Et se oli niinku ihan järkyttävää. Et musta tuntuu, että ne oli vielä tehnyt siitä SNESin ohjaamista niinku, tai siitä mokapista tosi paljon pienemmän. Se näytti ihan niinku miniatyyriseltä se tyypin kädessä, eikä sitä piti, ja silleen oli tosi surullisen näköinen. Mutta oli kyllä semmoinen ensimmäinen sukupolvi kanssa, missä oikeasti niinku pääsi itsekin kokemaan sitä konsolisodan riamua. Mm. Että siis sehän todellakin jakautui. Sä menit 56 kilobittisellä modemilla vaan haukkumaan foorumeille ei toista valmistajaa. Ei ollut silloin vielä 56 kilobittistä modemia nähtykään. Juoksuhaudoissa käytiin sellaisen. Taloudessa ainakaan, mutta siis se oli kyllä sitä, että oikeasti siis pihalla jengi jakautui aina kahteen leiriin, ja se ei ollut pelkästään ne konsolit, vaan mitä sillä konsolilla oli, ja se oli Sonic ja Mario. Tämä niin kuin jakautui täysin siihen leiriin, kumpi on parempi, ja siinä onnistuttiin todella eriomaisesti, ja tämä ei ollut pelkästään se, että joo, että kummassa konsolissa on paremmat speksit ja muuta. Kumpikin oli 16-bittisiä, silloin se riitti. Siinä ei ollut sellaista, vaikka tiedetään nyt niin kuin jälkikäteen, että joo, että Super Nintendo oli vähän tehokkaampi, paremmat soundit. Joo, äänethän oli tosi niitä puhuttiin paljon. Ei näitä kyllä silloin niinku skidinä oikeasti ei koskaan huomannutkaan. Ei sitä, mutta siis harvemmin oli niinku verrattavissa, ja jos niinku Stockmanilla oli molemmat mun mielestä niinku pelattavissa, ja se oli aika harvinaista, että sulla oli niinku kotikonsolit, koska yleensä se oli joku Time Crisis tai joku House of the Dead tai joku ammuskelupeli, mikä jossain kaupassa oli niinku kolikkopelimuodissa, mutta siellä oli silleen, niinku, että ei pelaa, tässä on Sonic, tässä on Mario. Joo, kyllä noita oli aina. Niin. Siis mä muistan itsekin kävin aina Super Mario All-Starsia pelaamassa itseksen Anttilassa. Mutta niissä oli semmoinen joku kämänen, joku niinku mono kaiutti siinä nurkassa, missä kuuluu jotain pientä pimputusta. Niin se ei niinku ikinä ollut semmoinen, että sä olisit oikeasti saanut niinku irti se, että sä voisit niinku toisella korvata, että hei, mitäs tässä tapahtuu, ja sitten joku tai Sonicin musaa kuunnella. En mäkään niinku ikinä ajatellut sitä silleen, mutta sitten loppujen lopuksi kuulemma tosi iso osa sitä niin kuin hypeä oli se, että Nintendo oli paremmat musat ja ne niin kuin jäi paremmin ihmisillä. Joo, siis se on nyt näin jälkikäteen just se juttu, mutta siis siihen aikaan se ei ollut mitään muuta. Se konsolisota ei oikeasti koostunut kaikilla lailla muuta kuin niistä mielikuvista ja niistä peleistä. Siitä, että sä oot lapsellinen, kun sulla on toi Nintendon konsoli, tai että juuri Sonic on paljon nopeampi ja hienompi. Jenkeissähän oli tää Blast Processing niin tosiaan. Kuulitteko sitä koskaan skidinä mitään, että Sega Genesis, että Mega Driveissa on tämmönen joku vitun piiri, mikä on parempi kuin... Mutta niinku, sekin oli silleen, niinku, mitä se sitten niinku teki ja silleen... Että, ei mitään, siis niin. Se on siis markkinoitu. Se oli siis... Ei ollut olemassa mitään Blast Processingia. mä olin jotenkin toi aikaan se, mulle semmoinen, että ei mulla hirveästi ollut kavereita, joilla oli. Sulla ei hirveästi ollut kavereita. Mega Drive. Et kyllä se oli Nintendo. Kaikki oli yhtä mieltä, että se oli Nintendo se juttu. Kaikilla oli niinku Mario-tuotteita, niinku vaatteita ja reppuja. Joo, mulla oli sama. Toki mä tuun paljon pienemmältä paikakunnaltakin. Että se oli ainoa, kenellä oli televisio siellä. Joo, ja niinku koulussa oli 20 ihmistä ja se kattoi sitten luokat ykkösestä 9. Okei. Okay. Sama opettaja kaikilla välillä, niin vähän hommat sekaisin, että harjoitellaan aakkosia. Selittää paljon. Joo. Mutta niin, että Nintendo löytyy kyllä jokaiselta, mutta olisiko mä nähnyt, saatan valehdellakin, mutta jopa yhden Segan jollakin kaverilla. Okei, mulla oli kyllä paljon frendejä, keillä oli Sega Mega Drive. Meidän myös tuossa nuorisokeskuksessa, tai mikä nuorisotalossa oli kanssa Sega Mega Drive silloin, mitä hakattiin. Ja kyllä siis... silloin nuoreen mieleen, niin kyllä mun mielestä kun se, kun pääsi aina muulla pelaamaan Sonic 2 tyyliin, niin kyllä se vaan vaikutti niin siistiltä ja makealta ja nopealta. Ja siis se oli ihan eri maailmasta kuin Mario. Mutta se oli se, että se onnistui tarjoamaan jotain uutta. Näin jälkikäteenhän siis eihän nuo Sonicit oikeasti nyt ole edes ne 2D-pelit niin erityisen hyviä. Ei ne ole niin erityisen hyviä tasoloikkia verrattuna varsinkaan Mario Worldiin, mitä oli tarjolla sitten kilpailijan leirissä. Niin onhan se niin kuin, se onnistui tarjoamaan vaan täysin uutta ja täysin jotain muuta, mitä oltiin totuttu näkemään, se oli siistiä. Tän mä hyväksyn. Tässä sisältö ratkaisee. Mm-hmm. Että tässä oli, mitä pelejä sinne tulee, mitä ei löydy toiselta tyypiltä. Tämä on se, minkä mä hyväksyn, että tästä saa väitellä. Mutta sitten kun tässä, niin kuin näinä päivinä se on vaan siellä samoja pelejä katsotaan rinta rinnalla, että kummalla alustalla se näyttää paremmalta. Who gives a fuck? Joo, siis tämä konsolisota oli vielä hyvin simppeli tuohon aikaan sinne omalla mielellä. Se oli helposti argumentoitavissa. Joo. Täällä on nämä pelit niin. Ja tässä on erilainen ohjaaja. Ja sitten sitä voi myydä silleen ihan niin kuin, että okei, sanotaan vaikka, että Segalla on paremmat tappelupelit, en tiedä oliko.
Tuskin. Että päinvastoin. Niin päinvastoin. Mutta silleen niin sanotaan vaikka, että, niinku, että jos sä haluat pelata tappelupelejä, niin sä pelaat Nintendolla. Mm. Tai jos sä haluat pelata tosi hyviä tasoloikkia, sä pelaat Nintendolla. Tai haluat pelata roolipelejä, sä pelaat Nintendolla. Minkä takia sä pelaisit Segalla? Okay, mut siis jos sä haluat pelata sinisellä siilillä, aivan, sä pelaat Segalla. Mm. Niin siis silleen, että se on helposti argumentoitavissa, että tavallaan ne tehot ei ollut niinkään. Paitsi niin kuin ergonomisesti ohjaimet oli selkeästi iso siis juttu. Niin, tällä hetkellä nämä systeemit on melkein identtisiä, niin sen takia sitä just väitellään niin paljon, että kumpi niin on se vähän parempi. Identtiset, mutta siis tehoiltaan niin kuin silleen, että jos aletaan niitä speksejä, niin voidaan tulla tiettyjä johtopäätöksiä. Mutta siinä on myös se, että meillä on multiplattarit, mikä on niin kuin tullut sekoittaa sitä pakkaa, ja se on niin kuin helpompi tehdä niitä vertailuja, että onko toinen täysterväpiirtoja. Olihan näitä kyllä toki tohonkin aikaan. Mutta oli, mutta siis niinku se oli vähemmäs määrin. Et se oli enemmän niinku urheilupelitä. Joo, ja se sotakenttä niin oli pienempi. Se oli nimenomaan se leikkikenttä, eikä internet, missä sä pystyt niinku nykyään tiedonlähteitä kaivamaan niin paljon erilaisia ja väittelemään niinku reaaliajassa vaikka koko yön tyyppisesti ihmisten kanssa, joita sä et tunne. Mutta uhkailla. Tärkeistä asioista. No. Raivoisalla sukupuoliyhteydellä kaikkien vanhempia niistä. Mutta kenttä oli hyvin pieni, oli vaan niinku käytännössä kaksi leiriä, Sega, Nintendo, mutta sitten hypättiin seuraavaan sukupolveen ja yhtäkkiä Sega putosi täysin kyydistä pois. Ja tuli tämä 3D-hyppy pelaamisessa, eli PlayStation Sony hyppäsi markkinoille mukaan enkä pleikkarinsa kanssa ja Nintendo oli se isoin juttu, mutta yhtäkkiä se tapahtui tämmöinen täys niin kuin takinkääntö myös näitä, ketkä oli kummankin leirin niin kuin edustaja, Nintendo sekä Segan, niin täys takinkääntö, melkein kaikki siitä poikkeuksetta niin tuohon Sony-leiriin. Niin, se kyllä jännä. Suomi on ollut pleikkarimaa, pleikka ykkösestä lähtien melkein. Mä muistan, miten se siis tuli pleikkari, kun se tuli Suomeen, niin millä tavallaan se oli se myyntivalti. Mä muistan vaan silleen, että tosi paljon oli se, että hei, että meillä on CD tässä näin. Että se on, niin kuin, onhan niitä aikaisemminkin ollut. Niin siis se oli kyllä se hintavaltti oikeasti, oli se, mä uskon, mikä oli siinä sekin, oli. Ja sitten oli se, että, niin kuin, että nyt on niin kuin oikeasti 3D:tä, että katsokaa, ja pelit oli, niin kuin, nehän oli sitä nyt pökkelöä ja palikkaa, mutta siis se oli se iso juttu. Se oli, mutta siis samaan aikaan, jos oikeasti ajatellaan julkaisutavaraa, mitä kummallakin oli, niin pleikalla sitä oli. Siihen aikana tasoloikat oli tosi iso juttu, eli se oli Crash ja Mario. Niin eihän Nintendo ollut siis niinku mitään hävettävää pleikalle päin vastoin. Niillähän oli siis siihen asti kaikkien aikojen tasoloikkapeli, eli Mario 64, mikä oli siis täysin eri tavalla syvällinen, mitä esimerkiksi toi Crash oli. Kyllä. Mutta me saatiin jälleen kerran se sama, mikä oli Nintendon homma. Me saatiin uutta, me saatiin uusi maskotti, me saatiin jotain siistiä. Ja Nintendo vaan turvautui siihen samaan vanhaan omalla tavallaan. Joo. Ja sitten kuitenkin me oltiin lapsia, me elettiin vanhempien rahojen ehdoilla. Niin pleikka oli halvempi, sillä oli halvemmat pelit. Joo. Hyvin yksinkertainen valinta. Pleikkarista vaan muistan edelleenkin. Mä oon kertonut tämän storyn aiemminkin tässä podcastissa, mutta se, että ne muistikortit, ne kustaan siinä, ja mullahan sitten, kun mun vanhemmat ei mitään tiedä näistä pelikonsoleista, niin sitten mulle, kun ostettiin Pleikka 1, mä olin haltioissani, ja sitten mä olin pelaamaan Crash Bandicootia, ja sitten tajutessani, että eihän mä voi tallentaa tätä mitenkään. Mulla oli ollut sitä ennen Nintendo 64. Eikä Crash Bandicootissa on kyllä salasanat. Niin olikin, mutta sen takia mä pelasin kolmosta. Mitä? Sen takia mä pelasin kolmosta. Crash Bandicoot kolmosta tai kakkosta, jossa ei ollut. Sen takia pelasin kolmosta, että mä voin vaan niin, tallentaa. Että voi missään nimessä. Niin aina uusi pelikokemus. Semmoinen pieni vihreä valo loisti siellä huoneen lattialla, kun Pleikka ykkönen oli päälle. Kiva pikku surina kuuluu siellä. Mutta ei kovin iso surina Venäjällä. Kyllä. Ei, se oli paljon hiljaisempi kuin nämä nykypäivän konsolit. Joo, se oli muistan jotenkin sitä, että kuinka isolla tuommoisella niin kuin lehti- ja mainospresenssillä Sony tuli kyllä mukaan. Et se oli niin kuin aika yllättävää, että, kun siis, että mikä tämä on tämä kone. Ja kyllähän sitten kun niin kuin itsellä oli PlayStation 1 ja sitten Nintendo 64 ja sitten niitä vertailla, niin kyllähän niillä oli selkeästi semmoinen, että ei niissäkään niin kuin mietti, että toinen on 32-bittinen ja toinen on 64-bittinen. Ja sitten niin kuin, että mitä se meinaa käytännössä, vaan kyllä se edelleenkin mulle oli niin vahvasti se pelipuoli. Että selkeästi jotkut jutut oli vaan niin kuin Nintendon, vaikka mä vihasin Nintendo on se ohjainta. Mun mielestä se oli ensimmäinen kerta, kun mä niin kuin näin silleen, että tämä ohjain on aivan paska. Että miksi ne on tehnyt tästä tällaisen? Niin kuin mun mielestä. Yrityksen pitää sitä molemmista päistä kiinni ja ihmettelet, että miksi sä tyltä siellä tatilla. Niin kuin silleen, että siis kyllä mä ymmärsin, mitä siinä oli haettu, mutta sitten vaan jotenkin, että okei, siinä oli liipasin, se oli siisti juttu, mutta sitten kun niinku, en mä tykännyt kyllä siis sitä ensimmäisestä PlayStationin ohjaimestakaan. Missä ei ollut vielä niitä tikkuja? Ei ollut tikkuja ja sitten ne olkanäppäimet oli semmoiset niinku suorakulmion muotoiset pienet semmoiset nypykät siellä, tai nyt pienet ollut, mutta se semmoiset niinku huomattavasti huonommat kuin nykyään missään, niin
mä en tykännyt siitäkään. Mä jotenkin kaipasin takaisin siihen 16-bittiseen sukupolveen. Et sit, niinku, et mä pelasin tosi paljon Super Nintendo-pelejä silloin vielä, vaikka mulla oli pleikkari ja Nintendo 64. Kysymys. Oliko Nintendo 64-osella hyviä pelejä? Urheilupelejä. Oli. Niin kuin FIFA ja FIFA 64. Oli FIFA 64 ja oli NR-jäkin. NR-stä tuli kai vaan 99 mun mielestä. 98 tuli kans. Onko varma? On. Mulla on. Mulla FIFA 98 oli yksi parhaimmista uudispeleistä. Ja niin. Siis se voisi selittää, että minkä takia se Sony meni ohi, mutta... Niin just, ja sitä mä en tiedä, että minkä takia noita ei tullut sitten tuota Nintendolle ollenkaan. Että siis se... Niin ei tullut siis EA:n NHL 98 Nintendo 64, niin kuin muistelin, vaan NHL Breakaway 98 niin, okay. Acclaim Sportsilta. Niin, nimenomaan... Mitäs niille kuuluu nykyään? Acclaim oli kova tekijä, kuule. Mutta Super Nintendolle tuli totta. NHL 98 EA:lta kyllä. Kyllä. Joo, mutta EA hylkäsi Nintendon tuossa 64-bittisessä. Joo, mutta siis kyllä siellä oli jo, sitten loppuvaiheessa tuli tosiaan, oli se FIFA 64 ja oli NHL 99, mutta ne oli siis taisi olla ainoa EA:lta, mitä tuli. Mutta FIFA 64 ei mun mielestä ollut edes EA. Vai oliko? Mun mielestä sille joku FIFA kyllä tuli, nyt ollaan no, tosi... Ihan sama, toi, mutta ihan sama siis toi, on, niinku, toi on varmasti siis, ollut aika monen mutta kuitenkin se urheilupelit jo oli paljon siellä. Vähemmässä roolissa ja. N64, ja samoin roolipelit. Ainoa oikeastaan, mitä oli silloin, tuli Quest 64, mikä on niinku täys floppi, ja sitten samaan aikaan Pleikalla on tarjota Final Fantasy 7, niin siinä ei ehkä hirveästi ole vertailtavaa tuossa osa-alueella. Siinä oli nimenomaan se näky, että siis 64 tuli vähemmän pelejä, mutta siinä oli taas se, että kun se oli sitä Nintendon, et sä niinku halunnut mitään tämmösiä multiplattarisuuntauksia sillä. Koska niinku mäkin muistan, niin niinku tosiaan NHL Breakaway 98, ei se ollut hirveän hyvä peli, mutta se on edelleenkin viimeinen NHL-peli, minkä mä oon ostanut oman rahallani. Ja tota, mulla on lämpimiä muistoja siitä kyllä. Eli hienot grafiikat. Oli todella aidot animaatiot. Mutta tota, kyllä se oli, niinku, se oli Zelda, se oli Mario. Ne oli niinku jo niin isoja juttuja, että siis mä tein jo silloin niinku mielessäni semmoisen harppauksen, että niinku PlayStation on mulla se yleiskonsoli, mutta sitten Nintendo-pelit pitää olla. No mulla ei taas ollut tuollaista mahdollisuutta, niin kun, että olisi kumpikin konsoli, kyllä se oli vain jompikumpi, ja se oli silloin toi Sonyn niin pleikkari, mutta se oli, kun puhutaan sitten konsolisodasta nimenomaan, niin millaista se oli sitten tohon aikaan, niin ei sitä jälleen kerran se vertailu, mihin se koostui käytännössä, sitä ei hirveästi mun mielestä silloin ollut. Siis Nintendo 64 jäi tosi vähäiselle huomiolle, ainakin omassa niin kuin, piirissä, joo, mitä siis, kaveripiirissä joo, oli. Ei herännyt semmoista väittelyä, että kaikki tiesi, että Pleikka ykköselle tuli niin kuin, isot kasat tosi hyviä pelejä. Ja kaikki kuitenkin tiesi, että Nintendo 64 tuli kuitenkin vähän pienemmässä mittakaavassa, mutta tosi paljon hyvä peli sillekin. Legend of Zelda tuli sille ja no, Super Mario, nämä yksinoikeuspelit. Ja niin kuin jengi pelasi niitä mielellään sitten, kun oli käymässä tyypin luona, jolla oli Nintendo 64. Mutta sitten taas, kun oli toi aika, kun me oltiin, nyt me puhutaan täysin niin kuin meidän omasta näkökulmasta näistä konsolisuudesta, eli hyvin puhutaan, että me oltiin, mitähän voisi sanoa, 7-11-vuotiaita tyyliin, kuin 6-11-vuotiaita, kun toi sukupolvi eli jotain siitä väliltä, niin se ei ollut sellaista, että meillä ne pelit siellä Nintendo 64, ainakaan mun kaveriporukassa, ei siellä ollut sellaista, mitä oikeasti olisi halunnut hirveämmin pelata, kun samaan aikaan pleikka tarjosi tämmöisiä skidille niin siistejä kokemuksia, kuten GTA, sä pääsit niin pelaamaan tämmöisiä näissä aikuisten pelejä, ja räiskintäpelejä ja sun muuta, ja Tomb Raiderit, Resident Evilit oli kova juttu. Kaikki nämä, niin siis se oli ihan erilainen maailmansa, ja se niin kuin toi todella semmoista uutta näkemystä siihen, että herra Jumala, miten paljon niin kuin voi olla tällaista räiskintää, voi olla tällaista syvällistä juonta ja kaikkea muuta vastaavaa, ja pääsee vaan sekoilemaan peleissä. Ja sitähän ei silloin miettinyt, että siis pelien tekeminen maksaa jotain niille firmoille, jotka niitä julkaisee, vaan ne tulee vaan jostain, niin sitten, että siis onhan se nyt ollut varmaan Nintendo kanssa niin ihan helvettiin tehdä yhteistyöt tuona aikana, kun sulla on kaveri, joka on paljon helpompi kehittää pelejä, halvempi tuottaa sitä mediaa sille konsolille, niin sitten niinku, sit ne kasetit oli mulle aina se juttu, että kun sulla on kasetti, niin se on niinku peli konsolin asia, mutta sitten kun se tulee niinku CD-muotoisena, oli musta tausta tai ei, mutta siis sit se on aina silleen, niin mikä tää on, että tää on niinku niin universaali, mutta totta kai nyt kun me mennään digitaaliseen levitykseen koko ajan enemmän, niin häviää media kokonaan, niin mulle niin kasetit on edelleenkin semmoinen, että se on niin kuin sen ainutkertainen laite, missä on jotain tosi tärkeää sisällä. Kaseteissa varsinkin, niin mullekin ne on jäänyt hyvin rakkaiksi, varsinkin niin kuin luuseina myöskin, silleen, että mulla on itsellä hiemassa lasivitriinissä kaikki mun vähäinen
retropelikokoelma. Niin, tai siis vähän pelikokoelma, mitä nyt kasetteja on julkaistu. Niin tota, ne on kaikki siinä esillä ja ne tervehtii mua, kun mä astun kotiini sisään. Ja tota, ne on mulle, ne on mulle kuitenkin, tota, sä teit sen äänen tosi hyvin, millä ne puhuu. Vähemmän happoa Konsta. Niin tota, ne on jääneet mulle semmoista todella rakkaaksi elementiksi. Ja, PlayStation 1 CD-kotelot on kyllä jääneet mulle toiseksi myöskin, mutta ne itse CD-t, niin se, että se oli mulle kanssa vähän sama juttu kuin Markus sulle, että se oli vähän semmoinen yhdentekevä se media niin. Silleen, mutta olihan ne niin kuin pelikotelot on mun mielestä aina ollut siistejä. Siis Euroopassa. Niin, Jenkessähän ne oli semmoisia perus pikku CD-kotelot. Mutta sitten niin kuin taas toisaalta, okei nyt hypätään taas, niin jos PlayStation 2 katsotaan, niin sitten taas mun mielestä Euroopassa on aika perseestä ne PlayStation 2-pelien ne spainit. Mutta siis kun tuosta vielä puhutaan noista medioista, niin sekin kun palataan takaisin aiheeseen, eli konsolisotaan, niin kyllä siinä niin, tota, oli oikeasti se, että kyllä mä tiesin silloin pelilehtiä seuranneena ja muuta, ja kyllä sen ties koulussakin, että niillä kaseteilla esimerkiksi ei pysty kovin tuommoista videokuvaa näyttämään joo, ja se oli, muuta vastaavaa, että niin sen ties, että siinä on, se on tosi rajoitettu media, ja se, että ne pelit on rajoitettu, niin Nintendo 6, se niin kuin, jotenkin oli sellainen, että se oli hyvin rajoitettu laite, vaikka sitten jännä, että se bittisota käytännössä unohtui kokonaan, vaikka tässä se oli niin kuin konsolin nimessä, Nintendo 64, tuplasti enemmän bittejä, mitä sillä kilpailijalla. No se oli ihan fiksu veto, että ei ollut PlayStation 32 sitten. Joo, niin, minne ne 31 ekaa jäi. Mutta se ei ollut sellaista todellakaan, vaan se ei ollut mitään taas sellaista, että voisi vertaa grafiikoita keskenään, koska kummallakin oli hyvin samannäköisiä. Nintendo 64 ehkä vähän enemmän sumua, mutta ei ollut todellakaan mitään sellaista niin kuin enää konsolisodan elementtiä, vaan siinä oli aika selkeä voittaja ainakin meidän kaveripiirissä. Ja Sega Saturnista ei mainittu koskaan sanaakaan. Julkaistiinko sitä ikinä? Julkaistiin. Mulla itse asiassa oli se silloin. Mulla oli se ennen pleikkaa skidinä ja sitten vasta myöhemmin tuli toi pleikka, niin tota ei, se jengi tuli niinku meille himaan sitä pelaa. Me pelattiin vanhoja Sonickeille, kun ei sillä ollut hirveämmin muita pelejä. Ja Sega-rallia. That's it. Toi oli jännä, minkä Pasi mainitsi tuossa tosiaan, että siis Nintendo 64 tietenkin on ne, se on niinku lasten pelikonsolin maine. Mutta siis se oli aina silleen hyvä hiljentää kaikki, laittaa GoldenEye. Ja sitten mä ammun näitä, niille jää verta tuohon, kun sä osat niitä päähän. Se oli niinku se, ja sitten joku Bushido Blade tuosta pleikalta viereen. Niin, unohtuu hyvin nopeasti. Mutta silleen, että siellä oli kans, Perfect Dark oli taas erityinen, siellä oli alieniverta paljon. Mutta toi on itse asiassa ihan hauska oikeasti, minkä pointti sä otit äsken esiin. Siis mulla ainakin oli sitä niinku GameCube-aikaa piti yrittää todistella friendille. Kyllä tällä on näitä aikuistenkin pelejä, että ei tämä liila kahvallinen pikku laite tuossa värikkäinen nappuloinen ole mikään lasten konsoli. Siinä oli paljon todistamisen niinku työtä edessä ja sitä oli Resident Evil, mitkä tuli sitten. Resident Evil 0 oli pitkä semmoinen, että hei. Tai se remake oli mulla taas. Niin, mulla oli silleen, että Resident Evil 0, että hei, missä sun Resident Evil 0 on PlayStationilla. Että tota, se, siis Nintendo on ollut aina semmoinen, että kyllä niilläkin varmaan ollut tarve todistaa aina silleen, että me voidaan, että voi olla yli 6-vuotiaana meidän käyttäjä. Ja sitä teki myös tota Suomen se Nintendo Klubi-lehti, mikä oli, että tota, silloin kun se Resident Evil remake julkistettiin tai oli julkaistu ja tuli tätä ilmaista mainoslehteä meille himaan, niin siellä oli sen Resident Evilin kohdalla luki, että tota, Nintendo on muka lasten konsoli. Joo. Voisiko lasten konsolilla olla muka K18 pelejä? Joo, loistava myyntivaltio. Jani Sieminen hymyilee. Speedoissa siellä. Sega-klubikortin kanssa siellä. Mikä tää oli? Oliko se Sieminen muuta Segassa vai oliko se Nintendolla? Nintendolla. Okei, okay, kyllä oli Segassa. Mulla on vieläkin se kortti jossain, se klubikortti, ja siinä on, se, tota, siinä on niin kuin Mario Worldin, siinä on Yoshi ja Mario ja Viitta. Ja sit, tota, mulla on se lehti kanssa, se virallinen jäsenlehti, missä ei ollut niin kuin mitään sisältöä käytännössä. Tota, pitkään se. Missä on mun Xbox-ryhmäkortti? Niin, pitää laminoida se sitten. Saataisiin me Sieminen vielä mukaan. Vittu olisi kova, jos lähtisi. Hymyilee ja sinne laittaa speedot päälle. Kai nyt. Näin itse speedoissa. Kai pari muutakin epäonnistunutta yritystä mahtuu tuohon samaan. Niin, kyllä. Ollaanko me valmiita siirtymään seuraavaan sukupolveen? Kyllä me ollaan aika lailla. Siinä vaiheessa rupesi tulemaan niinku oikeasti tämä nykyasetelma niinku lähtölaukaukset. Kyllä. Eli PlayStation oli jo, se oli niinku sanottiin tässä, oli mennyt niinku valtavirtaan yleisölle pelaajille Nintendon ohi. Siis semmoisena niinku alustana. Että nyt okei, PlayStation 2 tuli, mulle se isoin myyntivaltti siinä vaiheessa. Mä tiedän, että mun rakkaat pelisodat tulee jatkumaan hienomman näköisinä PlayStation 2. Se oli niinku taattu juttu, mutta sitten siinä oli myös se, että siinä oli DVD-soitin. Se oli helvetin iso juttu, koska siis DVD-soittimet silloin, kun PlayStation 2 tuli, ne ei ollut hirveän halpoja.
Ja meillä oli sitten taloudessa semmoinen kirjoittava DVD-soitin, mikä oli helvetin kallis nauhoittaa ohjelmia ja muita, mutta se, niinku, se toimi, kun se oli niinku puolet ajasta paskana ja se kävi huollossa koko ajan. PlayStation 2, mä katsoin DVDtä mun huoneen siltä 15 tuuman televisiota, olin hyvin tyytyväinen. Se oli hieno aika. Mulla on täysin sama juttu, että PlayStation 2, no ensinnäkin kun se julkistettiin, niin mullahan oli itsestäänselvyys. PlayStation oli tehnyt itsestään myös Suomessa semmoisen erittäin toimivan brändin. Se oli markkinoinut itsensä oikein ja se on jäänyt ihmisille mieleen. PlayStation ollut hyvää jälkeä, PlayStation 2, mikä voisi mennä vikaan. Ja sitten kun siitä ilmoitettiin, että DVD-soitin tulee messiin, niin sehän oli välittömästi ostoksilla. Kyllä. Se oli, siis mä muistan sen kun ensimmäistä kertaa niin kun ostin jotain DVD:tä, silleen, että niin nyt tää on niin hifistelijän unelma, että mä voin katsoa niin jotain Lethal Weapon 2 DVD:ltä. Ihan huikeeta. Se just niin kuin se VHS, miltä se näyttää kuvaputkella, kun sulla on se niin kuin yliresoluutio DVD:n kautta. Se oli ihan niin kuin älytöntä katsoa tämän leffoja. Sitten kun vanhemmilla oli niin kuin alakerrassa, niillä oli vähän isompi kuvaputki TV, joku 32-tuumainen, wow, se Philipsi. Niin kuin sitä tarvittiin siirtämään 4 ihmistä, kun sitä liikuteltiin. Niin sitten kun sillä katsoi DVD:tä ja toisen, niin mun faijakin oli vähän silleen, että niin tämä on ihan kätevä laite. Meidän DVD-sotin on paskana, me voidaan katsoa pleikkarilla DVD:tä. Niin se oli niin kuin ihan älytön juttu. Sitten sun faijas olisi, tai mitä, että täällä voi myös pelata. Niin, ei, vanhemmat ei ole ikinä, ne ei ole ikinä ymmärtänyt videopelejä. Onpas hölmö kaupasäädin tämä. Miksi se on jo? Osa pääsee painaa ympyrää. Silleen, niin, kun on tiennyt, mistä on kyse, mä oon niin, aina niitä valistanut ja katsellut, kun pyörittelee silmiä siellä, että niin, ihan sama, niin, niin videopeliaiheesta. Mutta se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen, että näillä on myös tämmöinen olohuonekomponentti. Se ei ole vaan niin kuin ajantuhlausta ja nuoruuden hukkaan heittämistä se pelaaminen, vaan että sillä niin kuin oikeasti on utiliteetti. Olohuoneen viihdekeskus. Niin, ja siis okei, okay, kun mä ajatellaan PlayStation 2, se näytti niin kuin semmoiselle, että se on niin kuin rakennettu Legoista, ja se on niin kuin, siinä on niin kuin kaikki vaan suoria kulmia. Se ei ollut hirveän kaunis laite esteettisesti sillä tavalla, vaikka edelleenkin mä kompaan. Mun mielestä se oli siisti, se oli futuristinen laite. Se oli varsinkin, se oli vessa. Se oli vessan kokoinen muoviluoto, joka oli vielä halvasta muovista tehty. Se natis kyllä aika paljon. Niin. No, se siitä päällä, missä on se pleikan logo, siitä pystyi painamaan sitä muovia alas. No. Sillä oli pehmeä kohta siinä niin kuin vauvalla. Että mutta siitä niin kuin, se ei haitanut ketään. Ei. Siis, mä muistan vaan sen, että kun siinä oli ne USB-portit, niin ne portteja siinä edessä. Oli ne USB-portit. Joo. Oli. Joo. Niin, kun se käänsit pystyyn, ja sitten siinä oli se, että sä pystyt DVD-käyttämään sen pystyyn. Ja sitten laittaa ne tukialat siihen, mitkä maksoi ihan vitusti. Niin sitten se oli makeen näköinen. Se oli sellainen monoliitti sun niin kuin olohuoneessa. Ja sitten ne valot, kun siinä oli vihreä valo ja sitten oli sininen ja sitten oli punainen, kun se menee pois päältä. Ja standby-tilaa. Ja standby-tilaa. Niin se oli niin kuin... Se oli siis oikeasti kunnon hifi-laitteen tuntunut. Ne nappulat, ne valot, ne kaikki. Se siis siinä oli laadun tunnetta, vaikka se oli halvasta muovista. Joo, oli. Ja se luukku tulee ulos sieltä, eikä sitä nosteta enää. Jousi nostaa sen sieltä ylös niin kuin alkuperäisessä pleikassa, vaan siinä oli oikeasti, että nyt ollaan nextin levelillä. Kyllä. Muistatteko, mikä shokki se olisi, kun se tuli toi, se Pleikka 2 Slim? Se oli sehän, tosi pieni. Sehän on todella pieni. Sehän oikeasti, se oli oikeasti slim. Joo, se oli siis oikeasti jo todellakin. Siinä vaiheessa niin PlayStation 2 oli ensimmäinen konsoli, missä mä niin tajusin, että okei, että nämä pitää oikeasti ääntä. Siinä on se pieni flekti siellä takana, mikä oli aina täynnä pölyä, koska sehän oli aina jossain kaapin niin nurkasta tai lattialla. Niin sitä joutui oikeasti putsaamaan, koska se piti helvetillistä metelliä. Sitten vielä, sulla oli niitä pelejä, missä oli se liila se tausta, niin ne niistä lähti hirveä se jos se niinku rupesi pyörittää sitä, niinku, siinä oli joku RPM-juttu, että se joutui niitä lukemaan enemmän nopeammin. Tai niin. Koska siis joskus skidinä mä kuulin tämmöisen, että ne oli tasapainottamattomia levyjä. Se oli, mä olisin, että okei, se I'll bite. Sen takia se pitää näin kovaa mekkala. Mutta miettikää, jos pleikkarilla ei olisi tapahtunut tätä, että ne olisi niinku DVD-tä pystyneet. Että se olisi voinut katsoa sitä DVD-nä, että se olisi ollut osa sun kodin viihdekkeitä. Oikeasti ehkä vielä, Segakin saattaisi tehdä konsoleita vielä tänä päivänä veikkaan. Se oli aikamoinen, siis jälkikäteen ajatellut, se oli niin kuin naula arkkuun moneen juttuun. GameCubella oli ne pienet levyt, että kun mä näin ekaa kertaa niitä mini-DVD-tä, niin mä olin silleen, että ei se ollut oikeat siis... mini-DVD-tä, vaan oli niinku ihan oma formaatti. Niin. Se oli ihan niinku semmoista niinku formaattia, niin se DRM, mutta siis niinku kopiosuojaus käytännössä on niinku kallista tehdä. Siis kun mä näin ensimmäistä kertaa, mullahan ei ollut siis mitään käsitystä, että muissa konsoleissa ei pysty katsomaan DVD-tä. Xboxilla pystyy.
Joo, niin pystyy, mutta tota, se vaati kyllä semmoisen palikan. Mä nyt puhun sit, mä tuun siihen just sen GameCubella, niin mä, kun ensimmäinen kysymys oli, että mitä sä katsot leffoja tällä sitten. Että. No. Ja Xbox, kun tuli mukaan, niin sunhan piti ostaa just nimenomaan se lisäpalikka. Mm. Se kaukosääni. Niin, ja jengi oikeasti osti sitä. Osti. Se oli tota, toki niin kuin toimiva kikka, että kuinka lisenssit maksaa ja jaada. Että näin me saadaan pidetty konsolin hinta alhaalla ja näin kyllä edespäin. Se oli mielenkiintoinen tota, kans vaihe konsolisodista ja muuta. Et mun mielestä silloin mulle sisällön puolesta kaikki kolme, koska niin alkuperäinen Xbox totta kai tuli mukaan kuvioihin kanssa, niin GameCube. Kaikki neljä. Dreamcast. Okei, sorry. Dreamcast on vähän semmoinen vedenjakaja tuossa, että se tuli edellisellä sun konsolisukupolven aikaa kilpailemaan N64 ja Pleikkarin kanssa ja lähti suhkot aikaisessa vaiheessa pois tässä konsolisukupolvessa, että se on semmoinen oma outolintunsa sinne väliin, mutta ei mitenkään kilpailija ja ei, siis aiheutti semmoisen hetkellisen wow-efektin, mikä unohtui heti, kun Pleikka 2 ilmestyi. Se, kun mä silloin mun mielestä Xboxin hommasin ihan viimeisenä, ja sitten mä tekin niinku Se oli niinku monoliitti. Se oli niinku, siis mä en edes, ei sitä voi sanoa, että pystyy. Se oli vanha tota niinkun, meillä oli semmoinen joku Hitachin tai jonkun joku vanha vahvistin, niin se oli jumalta saman kokoinen kuin se metallinen vahvistin, mikä niinku piti meteliä, kun se lämpeni, kun sen käynnisti, se oli niinku, siinä oli niinku lämppäri päällä. Ja tota, se niinku, mä muistan, että se teki jo vaikutuksen, että mä niinku ymmärsin, että tää on amerikkalaista designia, ja siinä on se helvetin halvan näköinen vihreä pyörylä keskellä. Ei se halvan näköinen, sehän oli siis tosi niinku jukeva ja siis täyttä muovia. Se oli niinku jämäkkä, sitä pystyi koputtelemaan. Joo, niinku, se ei painautunut alaspäin. Mutta siinä oli se, että mun mielestä se näytti niinku joltain urheilukengän joltain logolta, mikä oli siinä keskellä. Ja se on Nike Xbox. Ja vähintään samankokoinen logo löytyi sitten ensimmäisestä ohjaimesta keskeltä. Ohjaan oli semmoinen niinku ranskanleivan kokoinen. Ja sitten se ohjaan on edelleenkin mulle semmoinen, että siitähän tuli se S-versio sitten myöhemmin, mikä on huomattavasti parempi. Ja sehän on niin kuin Xbox 360 ohjaimen niin kuin arkkityyppinä. Kyllä. Joo, se on niin se baseline. Ja sehän tehtiin ensiksi japanilaisille. Joo, se koska siis se ohjaan. Japanilaisen pienille käsille. Koska siis, minkä ikäinen mä olin kuin Xbox ensimmäinen? 2001 tuli ainakin ulos. Että. Niin, siis mä en muista milloin, mutta siis mulle se oli kivuliasta pitää sitä ohjaa, se oli helvetin epäergonominen. Joo. Mulle taas se oli taas täydellinen. Sähän oot ollut ton mittainen niin. 6-vuotiaasta asti. Että. Siis mä muistan, sit myöhemmin se oli niinku ihan ok, mutta mä muistan kuinka paljon, kun mulla oli sellainen viharakkausuhde siihen, ja varsinkin kun siinä oli niitä tota, muistikortta, muut laitettiin siihen päälle. Ja se niinku, ja tota, niitä lisälaitteita ja muita, niin se oli vähän niin kuin silleen, että tämä on ihan vitun outo, että miksi tämä on tehty tälleen. Ja sitten kun niinku laittoi ne laitteet niinku lattialle riviin tavallaan, että sulla on Xboxi, sitten sulla on PlayStation 2 ja sulla on GameCube, niin siinä vaiheessa rupesi, niinku, että okei, että niinku, et nyt mä ymmärrän, mitä tässä, niinku, tässä on selkeästi niinku jaoteltu, että mitä filosofialla on noudatettu. Mutta pelien puolesta, mä edelleenkin sanoin, että se oli semmoinen sukupolvi, että ihan out of the box ja niin kuin julkaisulainapit oli helvetin viihdyttäviä kaikilla mun mielestä. Pleikalla ei tainnut olla kyllä mitään muuta kuin SSX-julkaisulainapissa silleen, mikä olisi ollut viihdyttävä. No, siellä oli tosi suppea. Se oli niin kuin ikkuna semmoinen puolen vuoden sisällä. Että siinä oli kyllä niin kuin, että sit, kun niin puolen vuoden sisällä jo, mutta itse julkaisupäivän sille ei oikeasti ollut SSXn lisäksi mitään pelattavaa. Sitten taas boxilla oli tätä Halo, Project Gotham Racing, että sieltä löytyi vähän niin kuin kaikille jotain. Mitäs toi Dead or Alive 3 tuli? Se oli julkaisus kanssa. Se oli ensimmäinen semmoinen tappelupeli pitkään aikaan, minkä mä ostin. Siinä oli tietenkin muitakin tämmöisiä fysiikan mallinnuksellisia puolia. Teknologian demona erittäin. Mutta se oli silleen, niin kuin muistan, niin kuin isoveljetkin tuli sit pelaamaan niitä pelejä, ja sitten Haloahan me pelattiin tosi paljon, koska siis oli niin kuin räiskintää konsolilla jälkeen GoldenEye, ensimmäinen semmoinen, tai no ainoa oikeastaan sen jälkeen, niin kuin, että okei, tätäkin voi tehdä. Ja sitten tota, Dead or Alive oli myös silleen, että se näytti aivan niin kuin valtavan niin kuin hienolta graafisesti. Joo, joo. Oli siinä siis muutakin kuin ne tissit. Siis se oli oikeasti ne kaikki ympäristöt, joo, se taustat oli sitsit ja kaikki tippuvia lehtiä ja kaikkea. Joo. Se oli niin kuin todella makea. Se jokikenttä siellä metässä, niin se oli edelleenkin se lumi. Ja kaikki, siis oli oliko Dead or Alive 3:ssa jo sitä, että pystyi heittämään toisen tota, ulos jostain ikkunasta, ja mentiin seuraavalle tasolle. Joo, sitten mentiin alemmalle tasolle ja hakattiin siellä lisää. Muuttuvat ympäristöt, herra isä. Sitten taas kun julkaisulainapeista puhutaan, niin ei se nyt mitenkään hirmu huono ollut tota GameCubellakaan Wave Race. Se tuli se Jetstorm ja sitten tota Luigi's Mansion. Rogue Squadron. Joo, kyllä. Joo, siis Rogue Squadron oli mulle tota tosi kova juttu, sillä mä pelasin sitä ihan helvetisti. Ja mä edelleenkin siis, mä väitän, että siinä pelissä siinä oli semmoisia tavoitteita, että sun piti tietyssä ajassa päästä läpi joku tehtävä tai muuta, tai ampua joku vihollinen tietyssä kohdassa tai muuta. Ne haasteet oli vitun vaikeita. Mä väitän, että mä olin aika hyvä siinä pelissä, ja mä en edelleenkään niin kuin,
tähänkään päivään mennessä ole saanut niitä tehtyä, niitä haasteita. Ja se on teknologisesti siis tosi nätin näköinen edelleen, ja se oli yksi harvoita, niin kuin N64-peleistäkin, eikun siis GameCube-peleistä, missä on niin kuin laajakuva tuki, sitten Dolby Surroundit, soundit ja kaikki ja niin kuin löytyy. Ja se niin oli niin kuin tähtien sota, se oli niin makeasti tehty se peli. Ja siinä oli niitä lisäkenttiä, että pystyt lentämään niillä kaikilla niin kuin Millennium Falconeilla ja muilla sitten siinä lopussa. Ne äänet oli ihan helvetin makeat. Mullakin oli semmoinen niin kuin tosi minimalistinen analogi, semmoinen niin kuin vahvistiminen, mä sitten kikkailin niin kuin RCA-kaapeleilla kiinni ton äänet, että mä saan niinku stereon. Onpa kikkailu, laita punainen punaisen ja valkoisen valkoisen. Mutta kun siis useimmat pelas vaan television kautta ja mulla oli monotelkkareita vaan mun huoneessa. Joo. Niin se oli niinku sille, että mulla saattaa olla kuvaputkitelkkarikin, mistä niinku on niinku antennipistokkeen kautta tulee niinku matskuun, mutta sitten mä pystyn kuitenkin kuuntelemaan niinku makea stereolla. Niin se oli niinku oikeasti tehoa. Niin se oli niinku, mä muistan sen, että se, siinä pelissä oli niinku audiovisuaalinen kokonaisuus siis Rogue Squadronissa GameCube, ja se oli tosi makea peli. Se oli state of the art. Se oli semmoinen, että se näytti myös, että GameCubeista on. Joo, siis se otti tosiaan luulut pois siitä, että tämä pieni laite, se ei oli paljon, että miten tehokas tämä nyt sitten tulee olemaan, mutta se otti välittömästi luulut pois, että se pyyhki pleikka kakkoselle siinä vaiheessa lattiaa tehoillaan. Mutta mikä oli sitten tämä, kun palataan taas konsolisotaan tämän niinku aiheen kanssa, niin tuo oli silleen jännä sukupolvi, että pleikka kakkonen oli nyt siis tietenkin se ylivoimainen voittaja, mutta kyllä niin kuin oli paljon frendiporukkaa ja paljon niin kuin väkeä, ketkä niin vanno Boxin nimeä esimerkiksi tuolla sukupolvella. Ja GameCube ja siis tämmöisen partilaitteena ja muuta. Siinä oli kyllä semmoista, ei pidä nyt tässä sukupolvessa katsoa missään tapauksessa pelkästään myyntilukuja, vaan kaikilla oli tosi isot edutunsa. Joo, oli annettavaa. Tavallaan voidaan ottaa paljon kanssa niin kuin nykysukupolveja, että siis on annettavaa. Että se, niin kuin se muuttuu se niin kuin äänikellos paljon tässä näin niin kuin parin sukupolven aikana, kun mennään eteenpäin. Ja tosiaan siis kaikille konsoleille oli paikkansa, ja Xboxilla oli siis kaikista siistein tämä, kun sulla oli soittolista, että sieltä pystyi laittamaan musiikkia soimaan. Ja siis Xbox, alkuperäisen Xboxin se käyttöliittymä oli ensimmäinen semmoinen, että mä niin kuin tajusin, että sulla on niin kuin käyttöliittymä konsolin sisällä. Se ei ole vaan se, että sä laitat levyn sisään ja sitten jotain tapahtuu, vaan siellä on niin kuin asetuksia muita itse siinä konsolissa. Ja se oli makeen näköinen mun mielestä, vihreä musta semmoinen muuttuva animaatio, kun sä menit siellä syvemmälle sinne Xboxiin ja laitoit niitä MP3. Joo, Matrix oli kova nimi, kun mietittiin sitä käyttöliittymää. Joo, varmaan oli, joo, se oli ihan selkeästi. Että se oli niinku, se kaksi vuotta vaan siitä julkaisusta, ja sitten tämä vissi oli tullut jo kakkosmatrixikin siinä. Mutta. GTA San Andreaksen, niin kuin, että sä pelaat sun omilla musiikeilla sitä peliä, ja siis omilla soittolistoilla, sulla on oma radiokanava. Oliko se Xboxilla jo? Joo. Okei. Okay. Koska mä muistan, että oli pelkästään PC-versiossa. Ei, siis se oli niinku silleen, että sulla oli oma semmoinen niinku kanava, että ei siellä tietenkään mitään muuta siellä, vaan soi biisit. Joo. Paljon oli RHC-päät siellä. Mutta siis kun palataan jälleen kerran se konsolisota, että mitä ne oli ne argumentit, mitä tohon aikaan käsiteltiin, millaista se sota oli, niin se oli kyllä sitä, että nyt alettiin jo puhua niistä tehoista todella paljon. Että Boxillahan se oli se isoin juttu, että nyt on niinku PC tämmöisessä paketissa. Joo, se oli, DirectX:t ja Microsoft hyppää PC-puolelta mukaan tähän. Ja siis se oli niinku, kaikilla oli se selkeä, että tämä Boxi on paljon tehokkaampi kuin noin kaksi muuta laitetta. Ja multiplatterit on parempia sillä ja sitä rataa. Niin se oli kyllä jo iso myyntivaltti, millä Microsoft sai semmoista vähän niin kuin eliittilaitteen mainetta sitä seuraavaa sukupolvea ajatellen. Joo, se oli semmoinen niin kuin tosi pelaajan konsoli. Että niin kuin, että PlayStation 2 oli niin kuin silleen, että se on nyt jokaisella. Se on selkeä juttu, jos Nintendo oli. Kyllä sitä yritettiin edelläkin mollata siinä, että niin kuin Nintendo on se pieni violetti laite. Se oli se, kyllä joo, siis Nintendo sai sen todellisen lasten konsolisen maineen sillä ulkonäöllä, ja pelkästään se violetti, ja sitten ne nappulat siinä konsolissa vihreätä, punaista ja violettia. Ja sitten sitä sai vielä kaikissa eri väreissä, oranssina löytyy sitten. Ja siis ei kyllä valitettavasti muualla kuin Japanista saanut oranssia. Se oli kyllä surku. Se olisi ollut mulle se deal breaker, että silloin olisi lähtenyt GameCube-messi, jos mä olisin moranssina sen saanut. Sitä, että siis ohjaimethan oli taas, niin kuin, okei, tuossa Xboxin ohjainta käsiteltiin, mutta okei, sitten tuli niin kuin DualShockit oli, että sulla oli oikeasti niin kuin PlayStation 1:llähän oli jo tuli se, mä muistan, mulla on semmoinen niin kuin läpinäkyvä vihreä DualShock. Mulla se on sininen. Siis Pleikka 1:llähän ei tullut DualShock nimellä vissiin. Ei, tuli Euroopassa tuli. Sittenhän silloin oli tämä, Jenkeissä oli tämä ilman niin Vibraat, sitä niitä oli joku toinen nimi, en muista nyt tarkkaan sitä, mutta siis silloin oli kaksi. Mutta se oli niin kuin, mä muistan se, että vaan sit kun justiin vertailla, mä en tykännyt sitä alkuperäistä PlayStation ohjelmista, niin tuli ne tikut. Ja se oli muutenkin niin kuin vähän isompi. Se oli niin kuin tuntui kourissa paremmalta. Ja sitten kun sulla on niin kuin tavallaan sama laite, DualShock 2, PlayStation 2 mukana. Ja sitten
vai hetkinen, oliko se niinku kans joku Six-Axis juttu vai? Ei, se, joo, tuli, se tuli PlayStation 3. Joo. Niin tota, sitten niinku Xboxin on ihan joo, hyvin omalaatuinen. Mutta siis mä oon aina tykännyt GameCubea. Se on siis ylivoimaisesti sen konsolisukupolven paras niin kuin ergonomisesti sun kädellä. Se on mahtavaa. Se on siis oikeasti, kun sä oot ottanut sulan muovipaleja vaan painanut siinä kädet sisään. Ne onnistui siinä tosi hyvin. Se on kyllä hienoa. Ja sitten sitähän niin kuin mä vertasin aina, että Nintendo 64, että mitä ne teki silloin. Tää on niin kuin, oppi tää on, jotain. Niin ne oppi paljon siitä ainakin. Mutta siis tuossa on ohjannut muuten tosi hyvä, niin tota, kanssa oli argumentti tohon aikaan kyllä konsolisodassa. Siis jengillä ainakin Suomessa oli siis ihan niin kuin itsestäänselvyys, että kyllä toi pleikka-ajan on paras. Se on tuttu, se on niin kuin kaikilla tavalla paras. Mä yritän aina vieressä vakuutella, että ei se ole. Se on se sama, sama ohja. Miksi ne on ne tikut molemmat siellä alhaalla? Miksi ne on edelleen molemmat siellä alhaalla? Tässä on, tää kokeilet tätä GameCube-ohjainta, se on siinä, suoraan siinä peukalon kohdalla se stikki ja miten mukavalta tämä tuntuu. Kokeile niitä liipasimia, niin se on niin kuin liikkuvuutta, eikä ne ole vain napit. Ja, siis se oli niin jotenkin, ihmiset oli jo tottunut siihen vanhaan ja sitten oli semmoinen vanhoillinen ajatus, että kaikki muu on paskaa uusia. Siinä se vasta tuli niin kuin seuraavan konsolisukupolven aikana oikeasti semmoinen täydellinen hyväksyntä jengillä tuollaisia uusia asioita kohjaimia kohtaan. Niin nimenomaan, että Nintendo on kokenut asiaksi aina tehdä jotain uutta per konsoli ja sitten seuraavassa sukupolvessa taas nähtiin, että motion sensor ja tuli Wiimotet sun muut ja sen piti olla se, mikä suistaa muut vaakalaudalta. No palataan vielä ihan ennen kuin mennään tuohon, niin tähän lopuksi, että niin tota, pelit oli aika lailla samanlaisia kaikkialla, paitsi siis GameCubella, että niin tota, pleikka ja boksi oikeastaan tappeli samoista pelistä. Kummallakin oli GTA, Metal Gear Solid, ne tuli vähän myöhemmin boksille kuin pleikalle. Mulle itse asiassa paras juttu pleikkapeleistä oli just ne lasten pelit. Eli kolme parasta pelisarjaa pleikka kakkoselta, Ratchet & Clank, Jack & Daxter, ja Sly Raccoon. Joo, kyllä siis platformit, pleikalla syrjätti kyllä Nintendo silloin platformien osalta, että sille tuli kyllä parempaa kamaa, ei voi mitään. Jotenkin tuntuu aina silleen, että GameCubella tavallaan jäi se iso Mario-peli tulematta. Että se on niinku semmoinen, että sulla oli niinku valtavasti valikoimaa aikaisemmin sukupuolta. Tai tietenkin Nintendo 64, sillä oli Mario 64, ja se oli vähän niinku, että mitä muuta sä tarvit. Mutta niinku GameCubella ei ollut sitä, että Sunshine oli mun mielestä hauska, se oli erilainen niin kuin Mario-pelinä, mutta se sitä ei oikein otettu silleen vastaan. Mä en tiedä, onko se vieläkään semmoinen niin kuin hyväksytty. No siis on sillä varmaan jo nyt parempi maine, mitä oli silloin. Se oli aika vihattukin jopa yhdessä vaiheessa aika niin kuin suoraa puhetta siitä Vladista, mikä oli se, mä en nyt muista, onko se oikea nimi, mutta se selkäreppu, mikä ampui vettä ja muuta, että liian gimmikki Mario ja kamerahan siinä on siis rehellisesti sanottuna aika huono. Joo. Mutta itse tykkäsin kyllä tosi paljon, se on edelleenkin varmaan mun suosikki 3D-Mario tehti Galaxian jälkeen, niin homma toimii kyllä erinomaisesti siinä, mutta joo, sillä jäi semmoinen todellinen fanien tyydyttäminen Marion osalta kyllä tekemättä. Se oli ehkä vähän semmoinen virheaskelkin. Mutta jengi odotti Mario 642 suoraan, niin se on vähän. Ei puhuta tämänkään sukupolven kohdalla myyntiluvuista, koska ne nyt on, sanotaan näin, niin kuin, että okay, voitti, niin, Pleikka 2 voitti ylivoimaisesti, Xboxin luvut on jotain, ja siis GameCube nyt olisi Nintendo, mun mielestä ne sanoi, niin kuin, että se oli heille tämmöinen taloudellinen niin kuin pettymys. Se, niin kuin, no joo, olihan se kolmanneksi jäi tässä konsolisodassa, ja eli vähän niin kuin sai niin kuin Nintendo ajattelemaan jotain täysin uutta. Meillä oli Tilt TV:n chatissa kovat keskustelut tuon noina aikoina, että, ja siellä mä saan tietää myöskin, että GameCube on näistä konsolista kestävi. Ajah. Se on niin jykevää. Muovinpaa. Siis tästä oli tämmöinen heitä pelikonsolia. Joo, siis on nähnyt tämän videon, tämmöinen nainen labratakissa heittelee niitä ja se oli kaunista katseltavaa. GameCube voitti. Okay. Sitten. Voi Tilt TV, kaipaamme. Voi Tilt TV tekemä video kyllä. Sitten harppaus. Bittisydät muuten kanssa korista olla 128 bittiä, mutta se unohtui yleensä. Niin, se ei ollut enää mun mielestä semmoinen asia. Joo, ei ollut. Ja ihan okei, ettei se enää se oli, ollut. Se oli hienoa, että se jäi pois. sitten, männäsukupolvi. Eli PlayStation 3, Xbox 360 ja Wii. Wii tuli. Ja sitten niin kuin, joo, Xbox 360 otti semmoisen, nyt taas, kun oli pitkälti Sony ja Microsoft oli nyt se tappelu. Pari. Nyt oli vähän niin kuin menty jo siihen, että niin kuin Nintendo oli Nintendo, se on niin kuin jatkunut trendi tähän asti. Niin tota, Xbox otti tämmöisen varaslähdön ja lähti niin kuin omalla konsolilla hyvinkin yllättävänkin aikaisin liikenteeseen. Ja Sonylla oli vielä, siellä oli nyt jälkikäteen ollaan kuultu, että siis laitteen kehityksessä tämä Cell-systeemi ja koko tämä ottaako Blu-ray vai eikö ottaa,
homma, niin se niinku hidasti sitä jonkin verran. Mm. Ja sitten tietenkin sitten tehtiin täysin oikein valinta, eli HD-DVD. Ja... Kyllä just näin. Sieltä tieltä ei olla poikettu. Sieltä se oli... Ja siinä pitää tuosta se kalikka siihen, että pysyy sen piti kattoon. Ostaa ihan oma soitin. Joo. Mulla löytyy se soitin. Onneksi. Se on pala videopeli. Mutta sait halvalla leffoja ainakin. Joo, että... niitä sai jollain femmalla kelaa HD-leffoja siihen aikaan, kun Blu-ray-leffat maksoi sen 30 kappale, niin se oli kyllä hienoa päästä kokemaan leffoja HD:n. Ja se oli hienoa, kun ei kuullut, kun sen alkuperäisen boksin niin tämä melun taustalta niitä leffa-ääniä ollenkaan. Siis ihan järkyttävää. Oli aika jännä sit loppujen lopuksi, kun viime sukupolvi, kauan se kesti, 8 vuotta vai mitä se on? 2005 alkoi hommat jouluna, niin ilmestyi silloin, niin tota 2012 Xboxi. Tuli Wii U. Mm. Eli, kyllähän siinä niin, semmoinen 6-7 vuoden rykäisy. Eli siis pitkä rupeama sekin oli, ja siinä tuota nähtiin tiettyä kehitystä niin kuin sitten, että siis loppujen lopuksi oli hyvin niin kuin neck and neck PlayStation 3 ja Xbox 360. No ei niin aluksi. Kuin, ei aluksi. Ei aluksi ei ollut, mutta siis loppujen lopuksi oli siis myyntiluvut ja suvasio, ja silleen, niin kuin, että onko mikä konsoli on parempi ja muuta, niin siis fanikuntaa nyt löytyy tietenkin. Sehän jatkuu nykyäänkin vielä. Että. Toi oli kyllä ensimmäinen semmoinen veto Suomessa, milloin pleikkarin... sitä kärkipaikkaa hieman jopa uhattiin. Se ei ehkä Suomessa, mä kyllä edelleen usko, että pleikka myi enemmän kuin boksi, mutta silti niin se etumatka oli aika valtava ja se ehti kasvattaa sellaista mainettakin jopa, että tämä nyt on se seuraavan sukupolven konsoli, niin achievementit ja kaikki muut, mitä siinä tuli mukana, Xbox niin Live. Oli aika iso juttu. Joo, se Microsoft tuli niin kuin aseet paukkuja mukaan, mutta siinä oli myös sellainen aika nöyrä, että sieltä tultiin kuitenkin haastajan roolissa silloin. Ja sitten vähän niin kuin meni $599. Sitten meni semmoinen vähän erilainen asenne, niin kuin, että sitten se meni vähän yli nyt tähän, kun tultiin Xbox One, niin, että tavallaan niin kuin liikaa niin kuin henkselit paukkuja liikutti. Xbox One on tehnyt tiettyjä juttuja, mutta 360 on kuitenkin se konsoli, mikä se on varmaan niin kuin, se on kuitenkin myydyin Xboxi, ja sitten sillä on semmoinen tietty, mulle jäi semmoinen, se oli niin kuin se multiplattarikone, että se oli niin kuin se, että kaikki toimi sillä. Pleikkari oli aina vähän semmoinen ifi, että joku Skyrim on hyvä esimerkki. Niin kuin multiplattaripeleistä, isoista peleistä muutenkin. Et PlayStationilla oli aina vähän semmoisia ongelmia, ne pelit tuli vähän myöhässä. Siis, ja sitten esimerkiksi jotkut perus NR-itkin saattoi olla pikkusia FPS-droppeja pleikalla, ja siis se oli oikeasti tosi, se vaan oli vaikea ohjelmoida sille laitteelle, siitä ei pääse mihinkään, mutta myös konsolisodasta, niin toihan oli se oikeastaan aika, kun se netissä todellisesti riemahti liekkeihin. Kyllä. Siis netissä netti kasvoi isommaksi, se oli kahden kauppaa toi konsolisota, niin siellä oli todella paljon tätä, että PS3 has no games-kamaa. Siis oli niinku sivustoja, niinku, että miksi ostat niinku PS3, kun sen hinnalla sä saat Wii ja Xbox 360, ja se siis oli tosi paljon heittiä netissä pleikkaa kohtaan. Se tässäkin toki niinku löytyisi kaksi ryhmää, mutta tämä oli ensimmäinen sukupolvi, jossa mä niinku oikeasti konkreettisesti itse pääsin todistamaan, että oikeasti me asetutaan barrikaadeille ja puolustetaan jonkun markkinointijehun omaa tuotetta, kyllä, ihan kuin se olisi sulta pois, jos joku ei osta. Mä jäin tosta itse asiassa vielä ihan välistä, koska Pleikka 2:n jälkeen mä menin PC:lle pelaamaan. Ja mä vasta hankin Pleikka 3:n, tai siis tämän sukupuolen, mistä me nyt puhutaan, niin sen konsolin vasta 2011. Eli aika myöhään kuitenkin. Mä en ole kokenut tätä. Sitten kun Pleikka 3:n mä hankin, niin siinä on vaikka kuinka paljon pelejä. Niin. Mutta eikö sulla sitten, jos sä PC pelasit, niin sunhan ainakin konsolisotaa pitäisi, kun sä siellä PC:n parissa oot, niin netissä aika paljon nähdä. Otsikot kuoli siellä, niin PlayStation 3, niin Julius vaan. PC-sivuilla. Mitä? PS3 has no games. Tämä koskettaa minua. No siis oikeasti se heitti oli ihan järjetöntä silloin, kun Pleikka 3 tuli. Siis näitä sivuja oli paljon, missä oli vain niinku jengi vaan dissasi sitä. YouTube oli täynnä jotain heitti lauluja PS3 ja Sony kohtaan. Siis se hinta oli järkyttävä ja se oli vaan älytöntä se flame, mitä se sai siitä aluksi. Tämä oli sitä aikaa, kun mä pelasin pelkästään Xbox 360 ja PC:llä, ja enemmäkseen PC:llä, mutta Vovia. Niin justin sitä heitin määrää, niin mä vieroksuin jopa. Se on sellainen, että mä en mieti jo silloin, että minkä ihmeen takia jengi tekee. Se oli ansaittua se heitti, minkä Sony oikeasti siitä sai, ja se muutti myös sitä Sonyn näkemystä oikeasti. Se joutui nöyrtymään sen edessä. Ei ollut pelejä oikeasti. Mitä julkaisussa joku Heavenly Sword oli, niin kuin tämmöinen huono God of War-peli oli niin kuin siellä julkaisussa. Ja sitten mikä... Ja God of War 2 oli vielä PS2:lla, kun 3 oli jo ulkona. Ja Lair, tämä, mikä oli siis niin kuin hehkutettiin, että tämä muuttaa kaiken, että
Factor 5 viimeiseksi jäänyt peli taisi olla, niin mikä Siksäksiksen kanssa jouduttiin pelaaja, se ei toiminut yhtään sen liiketunnistimen kanssa, kun Sony joutui viime hetkessä laittamaan siihen liiketunnistusta, kun Nintendollakin oli. Ne teki kaiken väärin siinä launchissa, mitä ne pystyi tekemään. Hinta $600. Se on aika yksinomaan varmaan Blu-rayn takia. Niin. Se mut sehän oli halvimpia Blu-ray-soittimia. Oli toki, mutta se oli liikaa. Sen. Se oli liikaa, kun Xboxilla oli jo oikeasti iso markkinaosuus. Hyviä gameja, live, kaikki oli niinku kunnossa sen osalta. Se eli parasta aikaansa silloin. Niin. Se oli edelleen elää parasta. Kyllä. Se oli pitkästä aikaa tuli mieleen justiin se, että kun puhuttiin konsolien hinnasta ja mitä niillä tavallaan saa, niin se oli semmoinen ensimmäinen kerta, kun mä joudun oikeasti miettimään niin kuin PlayStation 3, onko se niin kuin ostamisen arvon silloin. Mutta sitten niin kuin tuli kans ensimmäisenä tuli uutisia ja ruvettiin spekuloimaan sillä, että kuinka paljon Sony ottaa takkiin tälläkin hinnalla. Ja nähtävästi nehän teki sitä tappiolla, kun sille myystä tappiolla hyvinkin pitkään, ennen kuin tuli näitä slimmejä ja halvempia komponentteja. Ja muita. Piti ottaa Pleikka 2 tukea pois ja niin, muuta. Niin. Joo, ja siis sekin oli tietenkin yksi semmoinen juttu, mitä niin kuin, että mä en ensin niin kuin tiennyt, että okei, tarvitaanko semmoista tukea, koska siis kaikilla on PlayStation 2, mulla oli semmoinen että niin kuin, outo juttu. Ja sitten se sanoi, että, niin kuin, että siihen tuli se, että se kuitenkin oli ihan uusi, niin se oli niin kuin oma laitteensa ja softansa siellä sisällä. Totta helvetin semmoinen maksaa. Ei se niin kuin ole mikään ilmainen juttu integroida tuommoiseen. Mutta tosiaan PlayStation 2, PlayStation 3, anteeksi, lineup oli puutteellinen, sanotaan vähintään puutteellinen. Mutta siis ei 360-selläkään semmoista ihan niinku loistokasta ollut se tykitysalus. Et se oli enemmän, se oli semmoista tekniikkademoja, mutta siinähän se oli se valtti, että niitä näytettiin joka paikassa. Joka paikassa oli 360, joka paikassa oli se helvetin King Kong-peli, mikä on käytännössä niinku interaktiivinen semmoinen putkijuoksu. Sulla on välillä vähän eri aseita. Ja mutta se oli, mä muistan, että se oli helvetin makeen näköistä. Ja sulla jäi semmoinen kuva siitä, että 360 on niinku se multiplattari. Oli, ja sitten sinne tuli jotain niin kuin sellaisia Rarelta cameo, tämä roolipeli tuli julkaisussa. Oliko jopa Dead or Alive tälläkin kertaa julkaisussa? Call of Duty 2 oli, se oli kova juttu. Niin oli joo, Call of Duty 2 kyllä. Ja sekin oli siis tosiaan iso juttu. Siis päätyy muistaa, että Call of Duty ei ollut läheskään se Jaggernautti, mitä se on tänä päivänä, mutta se kuitenkin toi sitä, että hitto tähän näyttää hyvällä. Ne savut oli sellaisia erilaisia partikkeleita siellä, kaikki oli niin kuin tosi siistiä. Mut joo, eihän neistä kumpikaan niin kuin launchellaan juhlinut, mutta kyllä silti toi Boxin launch-lineup oli niin paljon parempi. Pleikalle ei ollut oikeasti yhtään sellaista oikeasti hyvää peliä. Mm. Se oli pitkään semmoinen juttu. Mä en itse asiassa muista, mikä mun PlayStation 3 niin kuin ensimmäinen semmoinen, olisikohan se ollut Metal Gear Solid 4 tyyli, mikä mä olin silleen, niin kuin, että okei, mä ymmärrän tämän konsolin. Mä joudun kohta ostamaan uuden, kun mulla levisi PlayStation 3 pitkäksi aikaa. Ja sitten siinä oli kans niitä PSN-autteja, niitä niin kuin pitkiä pätkiä, kun ei toiminut. Se oli vähän semmoinen, sit tuli tosi semmoinen epästabiili fiilis siitä konsolista, siitä palvelusta ja Sonista muutenkin. Se tosi ristiriitaista niin kuin viestintää oli silloin, että mikä tässä nyt on ongelmana. Ja sitten oli vähän semmoisia, siellä vähän niin kuin meni hermot tietyillä PR-tyypeillä, siellä vähän lauottiin liian niin kuin ylimalkaisesti, niin kuin, että sä haluat pelata, koska tässä on Cell. Sä olet, kuka, mikä vittu se on? Joo, mutta toi sukupolvi muutenkin, kun puhutaan just tuosta epätasaisesta laadusta, niin ei voida olla mainitsematta tuota konsolisukupolvea ilman Red Rings of Deathia. No se on totta. Että sama kyllä löytyi myös boksilta vähän oikeasti massiivisemmassa mittaluokassa, että 70% konsoloista on paskana, tai siis viallisia, niin se on aika iso prosentti. Oliko se mäkin käytin mun omaa boksia 4 kertaa huollossa. Mulla on levinnyt kans 3 Xbox 360. Että ei se niinku, se oli jännä semmoinen, taas kun mietitään nykyistä sukupolvea. Mm. Meillä on tiettyjä ongelmia, mutta tuommoista niinku rautapuolta tuossa mittakaavassa. Se oikeasti hajoaa. Kyllä. Ja siis mulla niin monta kertaa, siis joku GTA 4 just julkaistiin päivä ennen julkaisua, boksi hajos ja huoltoa. Ja siis näitä oli Batmanin kanssa, kun se ensimmäinen tuli ootin, taas olisi just ennen julkaisua ja huoltoa. Siinä meni kyllä siis mulla semmoinen siis täys kyrpiintyminen boksi niin pitkän aikaa. Mä vain jätin sitten 4. kerran jälkeen, että vittu antaa olla. Ja en enää koskenut siihen konsoliin oikeastaan enää. Paitsi katsoa Access HD-DVD-elokuvia. Totta muunassa. Se oli semmoista aikaa, että itse allekirjoittaneen, niin mä pelasin paljon Vovia silloin tohon ikkunaan, että se oli kans semmoinen, että siis oli konsolit, oli Wii, oli kaikki, mutta se oli vähän niin kuin sellaista, että konsolit oli, ei ollut niin mun semmoinen, niin kuin, tuli kritiikkiä, tuli tämmöistä epävarmuutta, niin kyllä tuli ostettu ja pelejä tuli ostettu, mutta niin kuin PlayStationiin mä tulin takaisin siinä vaiheessa, kun tuli tää trofisysteemi. Ja sit oli silleen, niin kuin, että sitten mä rupesin miettimään, että en mä oo kaivannut PlayStationia tällaista. Et se oli mun mielestä ihan hyvä. Mun mielestä sanoi jotenkin suoraan, että ei me haluta mitään achievementteja, että mitä ne antaa.
Sitten tuli pitkään semmoista. Ei me haluta tärinää meidän niin, ohjaimia, niin. Siksaksis riittää. Joo. Onko se joku pari vuotta? Eikä se Wii Uun se ohjaan ihan paska, ja semmoisella tee mitään. Mulla on, ollaan täysin sivuutettu Wii U tässä kanssa. Joo, siis Wii Uhan oli Wii. Se. Wii. Niin. Wii. Tai Wiikin sivuutettiin viimeisessä konsolisukupolvessa. Mm. Eikö nyt me ollaan sillä. Eikö niin justiinsa niin, tässä siis. Nyt me ollaan. Niin kuin se on tehoiltaan sama, niin se sekoittaa. Niin, se on, totta siis Wii oli kans semmoinen jännä, että siis okei, sillähän tuli justiin itsekin sekaisin, eli siis Galaxit tuli sillä. Ja sitten niin Wii on mulle taas tuolta niin ajalta se kaikista vähiten mulla niin tavallaan semmoista niin muistia, tai muistoja, että mitä sillä tehtiin. Se oli, se oli halpa mun mielestä, se oli alusta alkaen semmoinen, se oli mielenkiintoinen, kun siinä oli se Wiimote ja Nunchakut ja sitten niin Twilight Princessia pelasi sillä ja muuta. Se oli itse asiassa niin järkevä veto. Se ei ollut haasteja kenellekään Xbox tai PlayStation fanin pojalle. Ja halpuutensa takia se löytyy todennäköisesti kaikkien hyllystä. Mm. Se jengi nautti suuresti siitä, että löytyi niin semmoisiakin pelejä, mitä ei sitten toiselta valmistajalta löydy. Esimerkiksi Legend of Zelda Twilight Princess, joka kyllä julkaistiin myös GameCubeille, mutta so how it's meant to be played. Mutta siis totta, että niin, se mitä sä mainitsit, että se löytyy jokaista hyllystä, joo, mutta se ei samalla tavalla ollut kyllä konsolisodassa niin kuin oikeastaan millään tavalla mukana. No sitä mä sanoinkin tässä, että se ei ollut haastaja. Se ei ollut todellakaan haastaja, sitä ei noteerattu niin sanottu true gamer piirissä. No niin, ja sitähän markkinoitiin vanhoille ihmisille, että Wii Sports, voit pelata tennistä. Joo, tähän oli just tulossa, että yleensä frendeillä, ketkä pelasivat, niin sieltä löytyi hyllystä se Xbox 360 tai Black 3. Niin, nimenomaan. Sitten saattoi mennä joskus aina frendille, että muodostaa, että semmoinen, joka ei pelaa, niin sieltä saattoikin yhtäkkiä löytyä hyllystä Wii, sillä että wow. Että se niin löytyi taas niiden hyllystä, ketkä ei välttämättä ollut niitä true gamereita. Casual gamereiksi kutsumme heitä. Aina on puhuttu siitä, kuinka niinku kova attach rate Nintendo-konsoleilla ja tietyillä peleillä on ollut. Eli sieltä tulee yleensä se, että kun tietyt pelit tulee bundlena mukana. Mutta se meinaa myös sitä, että niinku tosi moni ihminen kokee tämän pelin. Ja on halunnut kokea sen, kun se tulee siinä mukana. Todennäköisesti on pelannut sitä. Wiilla niinku Wii Sports, mitä varmaan 84 miljoonaa myyty titteliä. Koska se tulee kaikkien konsolien mukana. Tai sitten niinku, ihan niinku puhutaan jostain. Jenkessään niinku se ei tainnut edes tulla mukana. Niin vissi siellä ei tule. Miksi ne olisi siellä tullut? Urheilpe, en halua ne liikkua. Ne on lihavia. Niin, Mario Kart Wii. Mario Kart Wii 36 miljoonaa rapiat myyn. Joo. Eli siis se on niinku, ne on niinku tämmöisiä se ja sitten tämä New Super Mario Bros. Heittää ihan samoin lukemiseen. Niin se on niinku ihan mielipuolista kyllä ne, mitä ne on myynyt. Kyllä se niin oli, että kun me friendille mentiin, niin kaikista eniten ne pelattiin Wiillä. Joo. Että se, myöskin huonompia pelejä, esimerkiksi Rayman ja Raven Rabbids, sekin löytyi sieltä, eli sitä pelattiin muun muassa, niin se oli niin partipelien mekka. Joo. Meillä taas oli kyllä se, että Wii Sportsia jo pelattiin muutaman kerran, mutta se uutuuden viehätys katosi siitä tosi nopeasti. Joo. Että ei sitä enää jengi jaksanut ja mieluummin taas palasi johonkin NRin pariin tai muuta. Että ei se, kyllä, mä en tiedä, miten se tavoitti sitten oikeasti sen suuren yleisön muuten kuin sillä uutuuden viehätyksellä. Noin ja halpuudellaan. Niin, koska ei enää sen sukupolven jälkeen ole tuollaista kyllä nähty. Näin, yli 100 miljoonaa kappaletta myyty Wiita. Up to date. Itse varmaan myy ihan ok vieläkin, kun siitä tulee niitä pikkuversioita. Joo, miniversioita, joo. Niin, että tosta niinku pelikonsoli, mitä maksaa niinku 69 dollaria. Mitä mä olin tuossa 1,5 vuotta sitten Gigantilla töissä, niin kyllä mä hemmetti myin niitä Wii Minejä vielä silloin niin kuin koko ajan. Joo. Ne vaan menee. Ja kun mä olin ostamassa Wiitä, niin silloin oli jo tää punamusta versio löytyi sieltä kauppojen alelaareista. Ja mullahan oli semmoinen, että mun täytyy ostaa semmoinen, missä on se GameCube-tuki. Ja sitten mullahan tuli täysin yllätyksenä, että se oli se, siitä toisesta julkaisumallista oltiin otettu se pois. Siinä oli edelleen ne urat tehty niille kansalle, mutta niitä ei oltu avattu, ja sitten sieltä sisältä ei tietenkään löytynyt niitä portteja. Se on se NMT-002. NMT-GSM-0. Kyllä, NMT-liittymillä soiteltiin viistä viihin. Mutta mä kävin ostamassa semmoisen uutena kaupasta, sitten mä otin sieltä paketista, oli availemassa sitä ja sitten mä olin silleen, että mikä ihme tässä on. Ja sitten palautin sen kauppaan ja kävin hakemassa käytettynä sitten semmoisen, missä on tämä GameCube-tuki. Mutta tässä on tämä, että mistä PlayStation 3 parjattiin. Ei tukea Pleikka 2 peleihin, paitsi siinä pallogrilli-versiossa. Siitäkin vaan eka malli siitä pallogrilli-versiossa. Niin, että se lähti tosi nopeasti pois siitä ja sitten tuli tosi paljon heittiä. Mutta samahan teki Wii.
Se on toisesta versiosta, ei enää GameCube tukea. Joo, mutta se oli taas sen konsolin täysin loppuvaiheessa se malli. Se oli sen, siis se on niinku ihan monta vuotta myöhemmin. Siitähän tuli niinku monta eri versioa. Tuli tota, Family Edition oli mun mielestä se ensimmäinen semmoinen niinku niin sanottu halpa. Mut ku siis se ei tuntenut, sillä se ei kulkenut millään nimellä, se oli vaan sarjanumero, vaan valmistunut. Semmoinen hiljainen discontinuation, että niin, tässä ei muuten ole sitä, haittaaksa ei. Mutta mä muistan, että siitä ei olisi montaa vuotta, kun siitä ilmoitettiin, että toi tulee, niin tota, ei se kerkesi kuitenkin semmoisen varmaan 5 vuotta olla GameCube-tuen kanssa, niin se on pitkä aika verrattuna Pleikan 3 päivään, mitä 5 minuuttisen sillä oli. Jos puhutaan konsolista, niin toi viimeinen sukupolvi just sen takia, että se oli niin... Tavallaan se oli outo silleen, että sulla oli Wii, mikä myi 100 miljoonaa. Mm. Eli siis myyntiluvullisesti niin kuin aivan huikea menestys. Jep. Ja, mutta sitten niin sit kuitenkin se pääfokus on näissä kahdessa. Kyllä. Riita Pukeris, mikä hakkaa päätään yhteen. Voittaja ei muisteta tässä niin kuin ollenkaan. Mutta sitten niin meillä jäi paljon tämmöisiä outoja juttuja, mitkä tavallaan jatkuu kanssa nyt, niin kuin meille tulee uusia teknologioita. Mutta meillä oli Wiilla on niin kuin ainoa mun mielestä toimiva se motion control juttu, että sulla on siis se Wii Mote, mikä on tosi hyvin integroitu peleihin. Paremmin, huonommin joihinkin. Mutta sitten niinku, Xboxilla sulla tuli Kinecti, ensimmäinen versio, sinä olet ohjaajan ja pystyt tekemään muuta. Tosi hyvin meni. Tosi hyvin meni. Ja sitten niinku PlayStation, menestys jatkuu onella. Surullisen kuuluisa tämä PlayStation Move-homma. Joka siis toimi oikeasti tosi hyvin. Sehän oli teknologisesti erinomainen laite silleen, mutta ei sillä ollut mitään peliä. Niin, nimenomaan. Sony teki Microsoftin Kinect-virheet jo PlayStation 2 ja aitoilla. Mutta sekin tuli ja niin myöhässä. Se myi tosi paljon. Se oli hauska. Se myi paljon. Niin oli. Mä oon pelannut siis kymmeniä tunteja aitoita. Se on hauska. Mutta tota... Paras on se kung fu, jossa ne apinat hyppää sieltä. Mun suosikki oli se, missä pomputettiin päällä palloon. Niin kuin, siis tommosia hauskoja niin kuin lisälaitteita tuli niin kuin ihan eri tavalla tähän aikaan mukaan. Että okei, aitoin nyt varmaan oli semmoinen ensimmäinen semmoinen iso niin kuin lisälaite, että kyllä on kaikki rytmimattoja tai muuta tanssipelijuttuja on ollut. Mutta tota, toi on semmoinen, niin kuin laittiin paljon rahaa, niin poikkeuksista floppasi aika pahasti, paitsi Wiimote, joka oli siis se on edelleenkin hengissä. Elää parasta aikaansa. Parasta aikaansa, joo. Kyllä, niin siis Wiimotella oli vaan se, että se tuli ohjaimena siihen siinä mukana. Eikä ja sitten tulee se lisäpalikka siihen erikseen ostettavissa kautta. Motion Plus. Niin. Eli siis tulee lisää akseleita. Onko se se, että ne ei toiminut tarpeeksi hyvin ekaksi? No siihen tuli lisää herkkyyttä ja kuin yksi akseli ja kuin sensori. No siis sehän on silleen, että se niinku oikeasti niinku tunnistaa sen, että missä asennossa se on ja kaikkea muuta, että se on niinku täysin yksi yhteen siihen, mitä oliko se on. Oliko se ollut pikku lisäpalikka? Ei todellakaan. Se oli itse asiassa, että jotkut pelit ei toimineet ilman sitä. Muun muassa Wii Sports Resort, se oli ainakin nimenomaan. Se. Nimenomaan. Se oli se sitten toi maailman paskin Zelda. Joo, kyllä. Maailman paskin Zelda. No kyllä vaan. Se on aika. Se on silti Zelda. Me rakastamme Zelda. Se siinä on just farmi, että se on Zelda. Niin. Mikä tahansa muu peli, niin olisi se siltä ollut paska, ja sitä oltaisiin haukuttu ja paljon rankemmalla kädellä. Siinä voi lentää isoja lintuja seas, wow. Okay. Ollaanko me valmiit siirtymään nyt sukupolveen? Puhutaan vielä ihan loppuun, mä teen konsta pyörittää vielä silmiä, mutta se hyvät asiat tuosta konsolisukupolvesta se, että se toi oikeasti sen pelaamisen isosti aikuisten mainstreamiin, toi viimeisen konsolisukupolvi sillä monin pelillään. Se oli yhteistä kokoontumista netin välityksellä friendien kanssa. Siinä se ja oli semmoinen aikuisten online pelit, Call of Duty, se toi semmoisen pelin teollisuuden oikeasti semmoiseksi, että se oli iso media tapahtuma, kun julkaisi. Kyllä. Ja menee ja se, ohi. Jep, ja se teki juuri sen. Teki pelaamisesta varten otettavan mediaa. Kyllä. Se on siis, isot propsit siitä viime konsolisukupolvelle. Ja silleen, että niin kuin voittaja häviää ei tässäkin vaiheessa. Mun mielestä niin kuin videopeli, konsolisodat, yleensäkin kaikki tämmöinen alustajan välinen nokittelu, semmoinen jatkuva mutanttimassa, semmoinen sieni-eliö, ja tökitään, ja se vähän muotoutuu eri tavalla. Mihin sä oot menossa tämän kanssa? En mä tiedä, mutta siis se, et se ei ole voittajia näillä välietapeilla. Tämä jatkuu vaan, sillä aina se aaltoilee, ja sitten se muuttuu vaan, ja sitten tulee koko ajan enemmän vihaa ja niinku siis hirveyttä siihen just nimenomaan mukaan. Tässä kun ollaan menossa nyt tähän tämänhetkiseen sukupolveen, eli PlayStation 4, Xbox One ja Wii U, niin mä ihmettelen edelleenkin, että siellähän on niinku, nyt fanitetaan pelkästään brändejä, aivan sama lailla, kun fanitetaan lätkäjoukkueita. Mm. Että niinku jengi etsii sillä, että okei, mä oon pelannut Xbox 360-sellä ja nyt tulee Xbox One. Mm. Niin mun täytyy nyt löytää parhaat puolet tästä mun konsolista jo huonot puolet tuosta kilpailijasta. Ja sitten mä menen kirjoittelemaan foorumeille näistä aiheista, koska ihmisiä kiinnostaa mun mielipide. Ja sitä mä oon ihmetellyt. Että niinku, myöskin, niinku monen mun asian lisäksi näissä konsolisodissa, niin minkä takia se on aina se brändi?
Et toki niin kuin sä sanoit, että se oli sitä lätkäjoukkueen meininkiä. Se on semmoista että, meidän heimo. Automerkki. Automerkkikamaa. Mutta niin, tämänhetkinen sukupolvi tuli. Se on jäänyt jo nytten tällä konsolisukupolvella toi se... On kauas mennyt oikeastaan siitä, että verrattaisiin sitä, että kummalla on paremmat pelit. Aika harvoin sitä netissä näkee argumenttina missään. Multiplatterit on ne, mitkä vallitsee kuitenkin täysin markkinoita. Call of Duty, ne on urheilupelit. Se näkyy Wii Ulla, se ne eksklusiivipelit, ja ne on aika lailla poikkeuksista jopa. Eihän ne myy edes erityisen hyvin, jotkut Until Dawnit ja muut tämmöiset, niin eihän ne ole mitään menestystä. Sehän johtuu vaan siitä, että ei ole semmoista ainoa vahva hahmo on Microsoftilla, joka on Master Chief. Mutta onko tuo Halo 5 ollut mikään no, se, niin se, siis myyntihitti? Kun se on 343 Industriesin eikä Bungie, niin se on vähän se... Oli joulun aikana kaikki Xboxin isot yksinoikeuspelit oli myynnissä yli miljoona. Ja sitten niinku justiin näitä niinku myyntilukujen seuraaminen ja träkkääminen ja luotettavien saaminen on tosi vaikeeta. Ja miljoona ei ole kyllä siis oikeasti voi mainita millään tavalla isoksi menestykseksi. Ei, mutta silleen mut ajattelee niinku Holiday Season, että siinä on se, kun ne kuitenkin julkaistiin lokakuun, varmaan puhutaan niin kuin joulukuun loppuun mennessä, niin ei se niin kuin mikään iso luku ole, mutta jos he ovat tyytyväisiä ja sieltä saadaan lisää pelejä, niin mikä siinä. Niin. Mutta se on just tätä, että nyt ollaan täysin käytännössä neck to neck noiden konsoleiden kanssa, paitsi että tiedetään, että pleikassa on pikkusen enemmän rautaa kuin tuossa potkuu kuin boksissa, ja siitä sitten, niin kuin alussa tässä kästin alussa sanoin, aivan järjetöntä vertailu jostain niin kuin noiden kahden laitteen tehosta, mikä on täysin minimaalinen. Käytännössä identtisiä laitteita. Se, niin se tässä on jännä, että se on kääntynyt nyt päälaelle, just se niin kuin Nessa-ajat kontra tämä hetki. Että se, mä halusin, että löytyisi semmoisia hellyttäviä maskotteja edelleen. Mentiin pelit edellä, hahmot edellä, mielikuvat nimenomaan edellä. Nyt mennään jonkun prosessoritehon edellä, millä ei ole mitään verrattavaa siihen toiseen niin kuin konkreettista eroa. Niin, nimenomaan. Se, ne on ihan yhtä torsoja ne pelit versus PC-pelaaminen. Mutta toisaalta me ollaan myös siinä mielikuvamaailmassa. Me ollaan siinä brändimaailmassa. Meillä on nyt upotettu se Xbox ja se pleikkari. Mutta nyt on taas niin kuin tosi helppo vaihtaa kyllä leiriä, koska on niin samanlaiset laitteet, samat kyllä. pelit käytännössä. Et nyt ollaan taas siinä, että kumpi tarjoaa parempia palveluita. Ohjaimet on. Siis no, palvelut, niistä voidaan niin kuin kokonaan niin kuin oma aihepiirissä, mutta silleen, että sanotaan, että palvelut on aika lähellä toisia kuitenkin silleen, että mitä sä saat sillä sun 50 vuodessa. Et siis okei, PlayStationille tulee enemmille alustoille tulee enemmän pelejä ehkä niin kuin siinä kylkiäisenä, mutta siis silleen, että se puoli on ok. Ohjaimet on erinomaisia molemmilla, loistavia. Ei ole mitään semmoista, mikä olisi oikeasti huono asia kummaskaan ohjaimessa. Ei ole mitään syytä olla toinen, olisi parempi kuin toinen ja, käytännössä. Ja nyt niin kuin, kun tätä kästiä nauhoitellaan vuoden 2016 alussa, niin onhan niin kuin käyttöliittymät nyt tähän päivään mennessä molemmilla erittäin hyviä. PlayStation on edelleenkin todella hyvä. Mä en tykkään boksin käyttöliittymästä. Sä ootkin justiinsa semmonen, kenestä me ollaan puhuttu, että sä oot se PlayStation fanipoika, sä rakastat pleikkari-brändiä, koska sulla on siis ollut kivistä asti pleikkarilla. Boksissa on kyllä oikeasti paljon, että siinä on paljon niin kuin Kinect-pohjasta siinä käyttöliittymässä edelleen, mikä rampauttaa sitä käyttämään ohjaimella, mutta siis uusin ei siinä ole mitään sellaista todellista niin kuin low pointtia, justiinsa handicappia. Ei siis niin kuin tämä uusin Windows 10 valmistava muodonmuutos, niin se on tehnyt siitä niinku virtaviivaisemman. Mm. Se on helvetin erilainen kuin se alkuperäinen, mutta siis se toimii paremmin ja se on tärkeintä. Eli nyt ollaan niinku, eletään kutkuttavia aikoja. Jännittävän kutkuttavia. Ja nyt niinku Wii U on tietenkin taas jälleen kerran se odd man out, eli se on siellä jossain omassa nurkassaan vänkkäilemässä omilla jutuilla ja se on niinku sitä ihan normaali toiminta. Kato, ei ole. Haistelee omia pieruja siellä nurkassa. Sen pitäisi olla kuin Wii, että sen pitäisi olla se second console, jota me ollaan kyllä toivotettu. Se on loistavia pelejä. Kyllä, 35 jakson aikana. Ja nimenomaan, jos niinku PlayStation 4 ja Xbox Onella on niinku ontuva se eksklusiivi katalogi, niin se on niinku... Sitä ongelmaa Nintendo. Siellä on toinen toistaan loistavampia pelejä. Se, että sä maksat sen 2,5-3 hunttia sit konsolista, niin sä saat kyllä niin sillä rahalla niitä parhaista yksinoikeuskokemusta ja loistavia pelejä. Bang for your buck. Eli nyt vaan puhutaan aina siitä, että kun nyt mennään enemmän, että onko taloudellinen menestys, onko se niinku kannattavaa. Ja se niinku, siellä niinku tavallaan myös nämä valmistajat niinku syyllistää meitä, että no... Koska te ette osta tätä, niin sitten sieltä ei ehkä tule sitä seuraavaa Zeldaa. Ja niinku tällaisia niinku outoja juttuja. Mutta hei, elämme joukkorahoituksen aikaa. Me elämme tosi mielenkiintoisia aikoja nyt, kun ajatellaan tulevaisuutta. Nyt on konsolisota, on juuri tätä brändiä ja teknologiaa, mutta mitä se tulee olemaan seuraavan konsolisukupolven aikana on todella mielenkiintoista nähdä VR, niin kuin puhuttiin, 4K. Kuka tekee sen seuraavan stepin 4K? Jättääkö se joku pois? Niin. Ottaako joku pelkästään VR? Mitä tekee Nintendo NXL? Mikä
on se seuraava media, mikä täytyy löytyä jokaisesta taloudesta. Jääkö levyasemat pois? Kaikkea. Siis nyt eletään todellisia muutoksen aikoja. Tuleeko kasetit takaisin? Tuleeko DRM takaisin? Nimenomaan. Pelottavaa. C-kasetit takaisin. C-kasetit takaisin. Ensi kesänä E3:lla taas, että Microsoft siellä meidän seuraavassa konsolissa, niin tuotta me tehdään samat jutut, mitä me uhkaatte tekemään Xbox Onein kanssa. Ei, läppä. Joo. No, mutta hei, elämme mielenkiintoisia aikoja. Konsolisodat voivat hyvin ehkä, jos ne jotain kuten kiinnostaa. Niin, se, mutta kyllä konsolisodat niin ovat muuttuneet, mutta edelleen sitä on olemassa. Joo, mutta et kyllä voita olla kummalla puolella tahansa. Nyt ollaan niin oikeastaan. Pitää vaan ostaa ne kaikki. Ja pita. Oikeastaan et sä voita konsolisodalla mitään. Ei osta voi. Kaikki. Kaikki me häviämme tällä sotimisella. Rakastelemme toisiamme ja rauhaa kaikille. Se on tärkeintä. Tämä on just niin kuin Alien vs Predator. No matter who wins, we lose. Kukahan muuten olisi tuossa Alien ja Predator ja ihmiset? Miten se menisi se? Ehkä se on. Varmaan Wii U on ihmiset. Tai Nintendo. Niillä on parhaat pyssyt, mun mielestä. Best guns. Mut hei, mitä me aiomme pelata seuraavan lyhyen aikajakson aikana? Onko meillä mitään? Mä voisin aloittaa, mutta mä en ihan vaan koska mä oon kertonut, että mä en tuskin pelaa mitään. Et mä varmaan jatkan tätä samaa meininkiä, mikä mulla on tässä ollut. Että Netflixistä jotain outoja sarjaa, niin kuin Person of Interest, joka on ton mikä oli tämän edellisen Batman-trilogian? Nolanin Broidin tekemä sarja. Siskon veljä. Niin, ja sitä varmaan katselen. Ja sit niinku, en mä koe, että mulla olisi mitään pakottavaa tarvetta pelata justiinsa yhtään mitään. Se on välillä hyvä, vähän tuuletta. Niin. Hyvä. Sua sitten ilmeisesti ensi viikolla kavataan podcastin mukaan. Mä en pelaa mitään ennen ikinä. Jule. Ilo uutisia. Mä en muista, milloin viimeksi mä oon pelannut Destiny. Tai Metal Gear Solidia. Okei, nyt sitäkään. Metal Gear Solid 5 on edelleen kesken. Työn alla. Sun pitäisi laittaa semmoinen prosenttiluku tähän, että paljon sulla on sitä. Siis mä vaan aloittelen tässä uusia pelejä, enkä vedä sitä MGS läpi. Mä vedin Uncharted 1 läpi. Tosi kiva vetää joku peli läpi oikeesti. Mm. Ei ole kiva, kun jää kesken. Uncharted siinä niin kuin maailman easy-meistä. Sitten nyt mä aloitin Uncharted 2, mä aloitin Bastionin. Siinäkin kohta loppui. Tää on kivaa vetää kerrankin pelejä läpi. Se on mahtavaa. Mä oon jäänyt siihen itse koukkuun. The Until Dawn tuli ja Tomb Raider. Kaikki tää sit vähän lyhyemmät pelit. Ihanaa. Mullakin on nyt, kun tässä viikon aikana, niin kuin kästi alussa sanoin, on mennyt useampi peli läpi. Mä oon ihan koukussa siihen. Nyt mä käyn Master Chef Collectionia läpi. Voit pakata veitsäsi ja lähteä. Siitä läpi tässä. Ykkönen on ihan siis viimeisillä hetkillään. Ja kakkonen, kolmonen, nelonen pitää pelata kaikki. Me pelataan Friendin kanssa niitä co-opin ja hauska. On. Se on vaan niin kuin koukuttava, kun pääsee pelin läpi. Sitten on niin hyvä fiilis. Co-opesti aina tosi hyvä fiilis. Varmaan pelattiin Frendien kanssa Halo 3 läpi varmaan jotain 4 kertaa, 5 kertaa. Se yhdeltä istumalta vaan se. Mietin, mikä se fiilis on, kun me vihdoin päästään joku mielestä Metal Gear Solid Femma läpi. Wow. Kuka meistä vetää sen ekana läpi? Spoiler-kästi sen jälkeen. Joo, nyt joo. Kyllä. Näin aikaisin. Joo, itse ajattelin, varmaan jatkan tätä Dragon's Dogmaa, kattelen PC:llä, tuli tämä Dark Arisen versio, ja nyt vihdoin PC:llä, erittäin mielenkiintoista, vähän taas erilaista, vähän semmoinen niin kuin Dark Souls-mainen niin kuin mekaniikoltaan, mutta hyvin erilainen. Okay. Eli niin kuin Dark Souls ilman sitä, että joka paikassa on hirviöitä, jotka tappaa sut yhden iskun. Ja semmoista niin kuin oman tarinan kerrontaa, että ei tossa nyt ihan hirveän vahvasti toi liiku toi juoni, että saat aika hyvin siellä itse fiilistellä kauniita fantasiamaisemia. Jes, mutta sen pitemmittä puhetta. Jos kertaa. Saa kuvaa pitkä puhe 1,5 tuntia. Mutta. Jos teilläkin on MGSV kesken, twiitatkaa meille hashtagillä MGSVVK. Vielä kesken. Ja voitte myös veikata, että kuka meistä ensimmäisenä vetää sen läpi. Panoksia otetaan vastaan. Se otetaan veikkaukselle. Ja kuten aina olisi kiva kuulla, että onko siellä meidän kuulijoissa niitä fanipoikia, jotka sitten on ollut luukuttamassa Tuomas Tonteri. Jotka on ollut tuulettamassa jomman kumman leiriä. Tämä Sony vai Microsoft. Joo. Loppujen lopuksi mä oon pleikkari fanipoika, mutta mä oon nyt. Mä syleilen nyt tätä Xboxia. Tässä ei ole Xboxia, tässä mun edessä nyt. Tässä on Xbox-liiga. Ryhmä. Ryhmä. Sä
Leikatkaa tuosta. Se syleilee, että sä oot niinku tämmönen, sä syljet sen Xbox-ryhmä paidan päälle, mitä sulla ei oo ees vielä. Mä oon antautunut. Mulla on pakko sanoa, mä en tykkää Xboxin somemeiningistä tällä hetkellä, mutta ne tekee jotain oikein kuitenkin. Mitä ne on sulle sanonut? Ei mulle sano mitään. No sehän siinä on se hongelma juuri. Hei joo, laittakaa kommentteja ihmeessä YouTubeen, Twitteriin, Facebookiin, kaikkialle mahdollisille kanaville omista konsolisota-kokemuksista, no, tarinoista. Niitä on hauska kuulla, mitä leiriä olette liputtanut, millaisia tarinoita. Kertokaa, kuka onko voittaa. Mennyt nyrkkitappelus, nostitko koskaan ketään seinälle tai muuta. Kertokaa, kuka voittaa tämän sukupolven konsolisodan. Onko meillä voittaja? Siitä varmaan ole epäselvyyttä tällä hetkellä, mutta aika näyttää. Olkaa provosoivia. Kiitos ensi kästissä. Moi moi. Eli pilvellä voi siis laajentaa muutakin kuin tajuntaa. Kyllä, pelikokemustaan. Ja siellä on vanhat sedat Crackdownin peräsimessä edelleen. Toivotaan heille kaikille hyvää, sympaattisia herrasmiehiä. Scalebound käsiteltiin, se on niin kuin Xbox-ryhmäläisten. Tässä ei nyt mainittu yhtä, jota me itse asiassa Twitterissäkin. Okay. On nyt pari seuraajaa no niin, maininnut. Eli viimeiseksi. Muun muassa Arto Vartalo ja P. Pyykkonen. Mainitsivat, että Xbox-liigan jäsen. Xbox-ryhmän vai? Xbox-ryhmän jäsen.